Muistut. Se meidän järjestelmä mahdollistaisi sen, mutta sitten kun itse liikkuu paljon, niin sitten se olisi niin kuin aina se muistaminen, että miten, niin kelles mun piti tänään. Niin nyt sen on jo järjestelmä, ettei tarvitse ottaa sähköpostiin kaikkia, niin se oli vasta sitten niin iloista selvittelyä kuka minnekin. Ja tietenkin ne maksaa, kato sitten aina ne viestit, mitä sieltä lähtee, niin sitten työnantaja sanoo, että ei tässä lähetelläkään. Hei hei, tervetuloa. Moi. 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 Ajoissa lopetetaan, siitä mä pidän huolen. Alku ei ole niin väliä, vaikka vähän venää. Mun pitää ehtiä Lieksan bussiin, ettei se jätä mua väliin. Morjens. Moi. Älkää ihan ylös menkö. Ei, Hyvä, hyvä. Moi. Moi.
Tehdään tämmönen soundcheck. Tarviinko mä mikin tähän itselleni vai riittääkö näin? Kuuluuko sinne ihan hyvin? Hyvä. Se oli paljon helpompi soundcheck kuin normaalisti, kun tekee mikkien kanssa. Tietääkö joku, että on vielä tulossa työkaveri? Moi! Sieltä saapui ainakin yksi. Aloitellaan mennään ton kellon mukaan ja se on nyt tasan kello 14. Eli oikein hyvää iltapäivää kaikille. Mun nimi on Kim Kannussaari ja tuun EHYT ry:stä, ehkäisevä päihdetyö EHYT ry:stä. Ja 2 tuntia käytetään aikaa puhumalla, keskustelemalla kannabikseen liittyvistä asioista. Omasta taustasta ihan lyhyesti on sosionomikoulutukseltani tehnyt koko oikeastaan työurani päihteiden ja nuorten parissa. Että alkuperäiseltä koulutukselta nuoriso-ohjaaja, tehnyt sitä hetken aikaa. Sitten päivitin sosionomiksi, kun on niin vanha, että silloin ei ole vielä tätä AMKia ollut. Ja sitten ajauduin päihteiden pariin nuorisotyön jälkeen ja kiinnostuin niistä ja tein korjaavaa päihdetyötä. Moi, tervetuloa, jos kannabiskoulutuksia oli tulossa. Joo. Se saattaa yllättää, jos ei ole tulossa. Ja tein korjaavaa päihdetyötä Helsingissä nuorisoasemalla lähinnä buprenorfiinin käyttäjien kanssa muutaman vuoden ja sitten hakeuduin perhesyistä päivätöihin ja tehnyt nyt sitten vuodesta 2005 niin ehkäisevää päihdetyötä. Et tällä lailla niin kuin lyhyesti tämä oma tausta ja perhesyyt tietysti täytyy muistaa, että vapaa-ajallakin nämä asiat puhututtaa, kun kotona on 16- ja 19-vuotiaat nuoret miehet, niin pitää sillä tavalla niin kuin arjessa näitä kannabisasioita myös kotona ja päihdeasioita, mikä on hyvä asia, niistä pitää puhua. EHYT ry:stä lyhyesti. Käsi ylös, kuinka moni tietää, kuuluu aikaisemmin EHYT ry:n? Hienoa, suurin osa. Kysyn tänne ihan sen takia siksi, että EHYT ry on 2012 perustettu järjestö, johon yhdistyy Elämäntapaliitto, Terveys ry ja Elämän parasta huumetta ry. RAY, eli rahoittajan toiveesta oikeastaan, että saataisiin kattavampaa ja vaikuttavampaa ehkäisevää päihdetyötä tähän meidän Suomeen. Ja nyt ollaan toimittu siitä saakka ja lähin täältä, jos katsotaan, niin on Oulussa meidän aluetoimisto. Siellä Sinikka Korpela ja Saija Himanka, ehkä osalle teistä tuttuja, niin toimii sitten tällekin alueelle. Noin 60 työntekijää yhteensä meitä. Pääasiassa meillä kohdentuu työ tuonne nuoriin, joko suoraan nuorten kanssa toimimiseen tai sitten välillisesti, niin kuin tässäkin esimerkiksi ammattilaisten kohtaamisessa, että sitten se välittyy se meidän jakama tieto sitten niin kuin siitä alaspäin. Ja tehdään myös pelaamiseen liittyen koulutuksia ja eri menetelmiä
ja myös päihteetöntä liikennettä edistetään. Sitten itse tästä hankkeesta, missä itse toimin. 2015 saatiin rahoitus tähän Miten puhua kannabiksesta -hankkeeseen. Ja tämä on sillä tavalla poikkeuksellinen rahoituspohja, että rahoitus tulee terveyden edistämisen määrärahoista. Eli rahiksesta tulee kaikki muu oikeastaan ehyttiin liittyen, mutta tämä hanke tulee sieltä. Ja meillä on yhteistyökumppaneina tässä Terveydenhoitajaliitto ja liikunta- ja terveystiedon opettajat täällä. Onko täällä muuten terveystiedon opettajia tai terveydenhoitajia paikalla? Hyvä. Ihan mielenkiinnosta. Ketäs muita? Sosiaalityöntekijöitä? Lastensuojeluihmisiä? Nuorisotyöntekijöitä? Ketäs muita täällä vielä on, että vähän päästään kartalle? Lääkäri, kuraattori, sairaanhoitaja, opiskelijoita, joitakin. Hyvä, itsekin olen opiskelija. Välillä tuntuu tälleen reissumiehenä, kun tekee, niin on vähän haastavaa, mutta noita ammatillisen opettajan pedagogista pätevyyttä yritän tässä hankkia jo 3. vuotta. Että sillä tavalla ei ole aina ihan asiat kohdillaan. Mutta hyvä, nämä on meidän 2 pääkohderyhmää, joista myös ohjausryhmässä on henkilöitä. Ja ideana on lyhyesti tuottaa siis keskusteluun materiaalia, keskusteluun välineitä, keskusteluun tietoa, jotta ei tulisi semmoista juupas-eipäs väittelyä tästä kannabisaiheesta nuorten ja meidän ammattilaisten aikuisten kesken. Ja tällä nyt tarkoitan vähän sitä 70-lukulaista kasvatusta, minkä itsekin olen päihteiden osalta saanut, että hyvinkin pelottelevaa ja sellaista ehkä äärilaitaan vietyä. Ja sitten on ruvennut havainnoimaan ympäröivää maailmaa ja huomannut, että eihän ne asiat näin mustavalkoisia olekaan, vaan että siellä on se harmaa kaunis sävy siellä välissä. Niin se on ehkä se, mitä tässä yritetään saada aikaiseksi. Kaikki materiaali löytyy tuossa alhaalla olevasta nettiosoitteesta ehyt.fi/kannabishanke. Siellä on tämä esitys, minkä näytän teille. Sitä voi käyttää suoraan vaikka opiskelijoiden, oppilaiden kanssa tai kenen kanssa toimiikaan. Ja sen lisäksi löytyy vanhempainiltaan materiaalia, tehtäviä ja tämmöinen faktapaketti, eli jossa on vähän tarkemmin avattu näitä, ehkä sitä mitä tulee tässä puheen kautta tietoa näihin kannabikseen liittyen. Mutta lähdetään liikkeelle tällaisella orientaatiolla, eli katsotaan semmoinen lyhyt animaatiopätkä, joka on nimeltään päihdeilmiö, joka kuvaa muitakin päihteitä, mutta viritetään itsemme tänne päihteiden maailmaan niin sanotusti, niin tiedetään millä tavalla itse asiassa nykypäivänä ehkäisevää päihdetyötä tehdään monien järjestöjen toimesta, kuten myös meidän Ehyt ry:n osalta. Päihdeilmiö. Se on nuoret sillä tavalla, että päihteisiin ei pidä koskea. Kerran kun annat pikkusormen viinalle ja kosket tupakkiin, se on sitä myöten elämä pilalla. Riippuvuus tulee kerrasta ja sitten mennään jo vahvempiin aineisiin, huumejengeihin ja pikavauhtia vankilaan. Tupakka tappaa, alkoholi tappaa ja kannabis vasta tappaakin. Varmasti kuolette, jos niihin koskette. Vanhanaikaisessa valistuksessa on sinänsä perää, ja moni juttu on tottakin. Ihan näin yksinkertaisia asiat eivät silti ole, eivätkä päihteet ole kaikille tie turmioon. Kuka sitten keksi päihteet? Ei oikeastaan kukaan. Yleisimmät päihteet ovat luonnosta löytyneitä myrkkyjä. Tupakkakasvi tuottaa nikotiinia torjuakseen sitä syöviä hyönteisiä. Kannabis tuottaa päihdettä suojaksi aurinkoa vastaan. Ja alkoholia syntyy, kun kasvit ja hedelmät pilaantuvat. Monia päihteitä on myös löydetty, kun entisaikoina kemistit joutuivat maistamaan kehittelemiään aineita. Eri puolilla maailmaa on päihdytty milloin mitenkin. Intiaanit rauhanpiipun ympärillä, sademetsien heimot yrteistä ja kasveista, shamaanit rituaaleissa, eurooppalaiset ruokapöydän ääressä ja suomalaiset saunoessa. Eri kansat ovat löytäneet eri päihteet. Ja se vaikuttaa myös siihen, mikä missäkin kulttuurissa on tavallista ja laillista. Miksi ihmiset haluavat päihtyä? Syitä on paljon. Yksi kulttuuria yhdistävä asia on yhdessäolo. Päihteitä käytetään usein porukalla, ja niillä voidaan paeta arkea.
kapinoida sääntöjä ja odotuksia vastaan tai korostaa hyviä tuntemuksia. Esimerkiksi tupakkapaikalla voi jonkun mielestä olla parhaat jutut, ja toisen mielestä nuuskapurkin kierrättäminen on hyvä tapa valmistautua matsiin. Harvoinpa samalla tulee miettineeksi nikotiinin alkuperäistä tarkoitusta hyönteismyrkkynä. Meillä Suomessa yleisin päihde on alkoholi, eikä ihme. Onhan alkoholia Suomessa käytetty tuhansia vuosia. Siihen suhtautuminen on silti edelleen mustavalkoista. Yhdet sanovat juovansa alkoholia suruun ja toiset hauskanpitoon. Molempia tapahtuu, mutta yleisintä on kuitenkin yhdessä oloon liittyvä alkoholin käyttö. Iloisesta yhdessäolosta alkoholi on monella lipsahtanut myös ongelmaksi. Usein ongelmakäytön juuret ovat liian nuorena aloitetussa alkoholin käytössä. Sen sijaan kannabis ei ole Suomessa perinteinen päihde, vaikka se paljon puhuttaakin. Kannabiksen käyttö on Suomessa laitonta, vaikka lailliset alkoholi ja tupakka aiheuttavat myös paljon haittoja. Rikosrekisteriltä ei säästä edes legalize it -paidan pitäminen. Päihteiden käyttöä, ostamista ja myyntiä säännellään, koska niiden käyttöön liittyy haittoja. Terveysongelmat kuormittavat käyttäjän kehoa ja mieltä. Niiden kustannukset lankeavat lopulta yhteiskunnan maksettavaksi. Myös ympäristö kärsii lähellä ja kaukana. Päihteet voivat myös aiheuttaa erilaisia ongelmia ihmissuhteissa. Päihteet eivät ole yksinkertainen asia, ja siksi niistä on hyvä keskustella avoimesti. No ja sieltä vielä tussitaikurit, kenen kanssa toimessa tai yhteistyössä ollaan toi video tehty. Miltäs vaikutti? Voisiko kuvitella näyttävänsä omille asiakkaille? On tullut näytettyä. Erinomaista. Hyvä. Ja löytyy siis myös meidän nettisivuilta ja sieltä löytyy myös tehtäviä keskustelupohjaksi, mitä voidaan käydä tämän videon pohjalta nuorten ja aikuisten ynnä muiden kanssa. Ja tässä mainitsinkin nyt nuoret. Kuinka moni teistä työskentelee sillä tavalla, että kohteena on nuoret, sanotaan alle 25? Lähes kaikki, joo. Ja osa sitten tekee töitä aikuisten kanssa, kyllä. Tai sekä että. Entäs oppilaitos- tai peruskoulupuolella? Noin puolet, joo. Hyvä, vähän tietää, että missä mennään. Eli siinä oli tämmöinen herättävä ajatus siitä, että miten me puhutaan. Eli tuodaan niitä päihteiden käytön eri puolia esille. Ei niinkään puhuta vaan niin kuin tästä haittapuolesta tai jotenkin, että tuotaan hyötyjä esille, vaan tuodaan niin kuin siltä molempia näkökulmia, että miksi käytetään ja niitä syitä siihen. Mutta mennään sitten tuohon varsinaiseen aiheeseen, eli kannabikseen. Mitäs teille tulee mieleen kannabiksesta? Helppo saada. Ole hyvä. Aika tuore artikkeli oli siitä, että niissä maissa, joissa kannabis on ollut tai vapautettu, niin sen käyttö niin 5 vuoden kuluttua nuorten 15-vuotiaiden tyttöjen kannabiksen käyttö on lisääntynyt tosi paljon. Joo. Muuta? Aika monet nuoret pitää vaarattomampana kuin alta. Kyllä. Mietohuume, joo, ja siellä? No, kannabiksen käyttö lisää alkoholin käyttöä eikä vähennä sitä. Joo. Anteeksi? Sellainen kahvia ja kahvia nuorten mielessä. Ja meidän aikuiset. Kiinnostaa kovasti. Mikä liittyy symbolit ja muuten päivässä pukeutumisessa. Kyllä. Kiinnostusta löytyy paljon. Kuinka moni teistä on tällä tänään on maanantai. Kuinka moni teistä viime viikon aikana on työnsä puolesta puhunut kannabiksesta? Ei ihan päivittäin. Entäs sanotaan nyt tämän vuoden puolella? No sit löytyy jo enemmän. Joo. Ja varmaan jos kysyisi, että joskus, niin löytyisi sitten varmaan
jokainen käsi. Mutta nämä, mitä teiltä nousi tästä äsken esille, muutamia asioita liittyen kannabikseen, niin ne on kaikki oikeastaan ihan totta ja niin kuin ne, mitkä tuo sen niin kuin tähän päivään sen aiheen. Ne kiinnostaa, niistä puhutaan paljon, niistä kirjoitetaan paljon enenevissä määrin. Lehdistö nostaa esille, tutkimuksia tulee joka päivä. Toisaalta niin, mitä siellä kerroit, että tapahtuu tätä ja tuota, mutta sitten toisaalta taas tulee niitä tutkimuksia, missä nähdään, että tulee tätä ja tätä hyötyä. Että hyvin niin kuin laaja-alaisesti tehdään niin kuin, tai tuotetaan tietoa tällä hetkellä kannabikseen liittyen. Ei niinkään Suomessa, mutta että varsinkin sitten tuolla Atlantin takana Yhdysvalloissa ja tuolla, missä ollaan sitten tehty niin kuin näitä regulointiin, laillistamiseen liittyviä asioita. Hyvä, ja kysykää matkan varrella aina kun tulee kysyttävää ja kommentoikaa. Ja esitys koostuu sillä tavalla, että näytän ensin, puhutaan ihan lyhyesti siitä, että mitä on kannabis, mitä, missä, milloin, kuinka paljon sitä käytetään, ketkä käyttää ja näin poispäin. Mistä on niin kuin kysymys, että ollaan samalla kartalla. Ja sen jälkeen katsotaan vähän näitä myyttejä, mitä on tullut sekä meiltä kukkahattu sediltä ja tädeiltä, plus niitä puolustuspuheenvuoroja sitten taas käyttäviltä nuorilta, että mitä myyttejä ehkä sieltä nousee esille. Ja sitten lopuksi vielä katsotaan tätä tunnistamispuolta ja myös sitä, että miten siitä kannabiksesta, tai mitä asioita olisi hyvä ottaa huomioon siinä, kun keskustellaan kahden kesken tai ryhmässä. Ja heti sanon, että mulla ei tule semmoista vuoropuheluohjetta, että miten puhua kannabiksesta. Se olisi liian helppoa, että sanoisi jokaiselle, että nämä sanat kun aina sanot, niin asiat toimii hienosti. Vaan että tässä koko tämän mun esityksen aikana tulee niitä asioita, mitkä liittyy tähän kannabiksen käyttöön ja kannabiskulttuuriin, ja niihin esteisiin, mitkä tavallaan estää sitä keskustelua, niin sieltä napatkaa, käyttäkää niitä, mitkä niin kuin omaan työhön parhaiten sopii. Oikeastaan sen sanon vielä, ennen kuin lähdetään liikkeelle, että periaatteessa ehkäisevä päihdetyö on parhaimmillaan silloin, kun ei puhuta päihteistä lainkaan, vaan puhutaan niistä suojaavista tekijöistä ja siitä, että mitä kaikkea muuta niiden päihteiden tilalla voisi olla. Ja tähän mäkin pyrin, että annetaan tietoa kannabiksesta myös ammattilaisille. Nuorilla sitä on aika paljon, osittain myös vääristynyttä, niin pyritään luomaan sitä, että se keskustelu jatkuisi, eikä käytettäisi sellaisia keskustelun tappajia, että ollaan niin kuin saman tien eri mieltä, vaan että hyväksytään toinen ja toisen valinnat, vaikkei välttämättä noin niin kuin muuten oltaiskaan niin kuin valintojen kannalta samaa mieltä. Eli mistä on kysymys, kun puhutaan kannabiksesta? Se on hamppukasvista valmistettava, siitä saadaan siis oikeastaan kolmenlaiseen käyttötarkoitukseen samasta niin kuin kasvista periaatteessa, ei mennä lajikkeisiin sen tarkemmin tässä kohtaa. Siitä saadaan päihdekäyttöä, mistä puhutaan tänään, siitä saadaan lääkettä ja sitten siinä on vielä erikseen tuommoinen hyötyhamppu, kuitu, öljyhamppu, mitä nimeä sitten halutaan käyttääkin. Ja Suomessakin on jonkun verran, sulla on siinä jotain... Se on öljyhamppu. Öljyhamppua, okei, mainiota. Kasvatatko itse? Ihan itse pistin tuon. No niin, loistavaa. Mutta hyötyhamppu on sellainen, mitä on käytetty niin kuin todella pitkään ympäri, ja myös päihdehamppuna ympäri maailman, etenkin niin, että siitä on saatu hyötyhampusta. Suomessa muutamia viljelijöitä edelleen viljelee erityisluvalla niin kuin laajamittaisesti paperiteollisuuden käyttöön, kosmetiikkateollisuuteen ja käytetään paljon eristeissä ynnä muissa hamppua. Ja on niin kuin todella hyvä kasvi moneen käyttötarkoitukseen. Mutta siinä ei ole tätä THC-pitoisuutta niin paljon, mikä aiheuttaisi sitä päihtymysvaikutusta, miten me se mielletään nykyaikana. Eli tuo tetrahydrokannabinoli on sen päihtymisen kannalta merkittävin kannabinoidi. Ja EU-standardien mukaan, että jos sitä pitoisuus on yli 0,2% siinä kasvissa, niin se luokitellaan niin kuin laittomaksi huumeeksi. Et sillä tavalla, mitä syntyy myös näitä niin kuin nuorille myyttejä, niin yksi on niistä se, että tuolla kun pellolla, jos sattuisi törmäämään tämmöiseen hyötyhamppuviljelmään, niin sinne on sytkän kanssa turha lähteä polttelemaan sitä peltoa, siitä ei niin kuin päihtymysvaikutusta saa. Tämmöistäkin nuorilta välillä on kuullut. Mutta sen sijaan siitä saadaan sitten ja valmistetaan sekä päihteeksi että lääkeaineeksi kannabista käyttöön.
Ja erityisesti mä en noihin tarkempiin lyhenteisiin ja noihin kannabinoideihin mene, mutta toinen mikä on merkittävä on THC lisäksi on toi CBD-yhdiste, joka on sitten taas noiden lääkinnällisten vaikutusten takana tuossa kannabiksessa. Ja sitten jos mennään tuohon muotoihin vähän tarkemmin, niin tuossa on ne yleisimmät muodot, mitä kannabiksesta tehdään. Eli Suomessa kaikista yleisin on toi vasemmalla ylhäällä oleva, eli marihuonamuodosta. Sitten on hasis ja hasisöljy. Ja marihuonaa saadaan tuosta kasvin kukinnoista, puhutaan siis kukasta, ylemmistä terälehdistä. Kasvatetaan joko kotona tai tämmöisissä ihan niin kuin kasvatukseen tarkoitetussa laitoksissa. Ja siitä saadaan, väri on tuommoista vihreätä, harmaa, ruskea, yleensä semmoista vihertävää, vähän oregaanon näköistä silloin kun se päihteeksi käytetään. Ja laitetaan, onko sulla joku propaganda tässä menossa? Ei oo. Ei sun tarvi näyttää niitä sun kaikkia asioita, mitä sä oot mukana tuolla. Idealle näytä. No niin, selvä. Niin et sekoitetaan tämmöistä oregaanon näköistä jauhetta tupakan sekaan, ja sitten tupakka oikeastaan sen takia, että ei liity nikotiiniriippuvuuteen, vaan liittyy vaan siihen, että halutaan, että se palaa helpommin. Ja kääritään sätkä ja poltetaan. Yleensä sätkässä sitten on vesipiippuja, kuulee pongia, itse tehtyjä viritelmiä, älyämpäreitä ynnä muita, missä jollain tavalla niin pyritään höyrystykseen veden avulla helpottaa sitä hengittämistä ja inhalointia, että se on niin helpompaa kuin perinteisesti näin niin röökimuodossa tapahtuu. Voidaan lisätä myös ruokaa, leivonnaisia ja niin edelleen. Ja nimenomaan tuo kotikasvatus, mistä kohta puhun, niin on se, mikä on lisännyt tämän muotona, tämän marihuonan. Et jos muistelen vaikka omaa nuoruutta 80-luvun alussa Keski-Pohjanmaalla pienessä Kannuksen, niin on se kaupunki jo 86 vuodesta lähtien ollut, niin silloin oli tämä hasis oli se, joka oli selkeästi yleisin muoto. Se on tämmöistä niin kuin palana yleensä myydään, ja siinä on myös muita sidosaineita, että se ei ole puhtaasti sitä itse ainetta, ja saadaan tuosta kukintopuristeesta tai kasvinpihkasta. Ja tässä oikeastaan päästään jo siihen syyhyn, että minkä takia tämä marihuona on ohittanut muodossa tuon hasiksen, koska jopa minä osaisin niin kuin kasvattaa, tai jos saisin kasvamaan marihuonapuskan tai kannabispuskan, niin saisin sitä marihuonaa tehtyä. Osaisin lehtiä ja kukintoa kuivattaa ja käyttää sitä, mutta en ymmärtäisi, kuinka tehdään hasista, mitä muita sidetarpeita se siihen vaatii. Ja käytetään samantyyppisesti kuin marihuonaakin. Ja hasis yleensä edelleen tuodaan, mistä sitä ollaan tuotu oikeastaan kautta historian, niin tuolta Marokon kautta Suomeen näin niin kuin isossa kuvassa. Et suurin osa tulee sieltä salakuljetettu. Mutta marihuonan suhteen meillä on käytännössä niin kuin sisämarkkinat, että suurin osa tulee, tai käytännössä kaikki Suomessa käytetty marihuona tulee Suomen rajojen sisäpuolelta. Sitten on toi hasisöljy oikeastaan mainintana, Suomessa harvinaisempaa, että jos siihen vaikka nuoret, ketkä nuorten kanssa töitä tekee, että siihen törmää, niin yleensä ollaan jo aika syvällä ja tiedetään paljon niin kuin kannabiksesta ja kulttuurista, että mihin se liittyy ja mitä siihen liittyy. Voidaan käyttää ihan niin kuin päivittäisessä ruoanlaitossa, leivonnaisessa. Tippana on myös monesti näiden lääkinnällisten käyttöjen takana toi hasisöljy muotona. Tai ihan vain tippa vaikka piippuun tai tupakkaa ja sillä tavalla. Mutta hyvin, hyvin harvinaista. Itse silloin, kun olin nuorisoasemalla ja meillä oli 300 asiakasta vuodessa, niin käytiin päihdehistoriaa aina läpi ja muita päihdekäyttöä, niin heillä ei koskaan edes toi hasisöljy siellä näky. Mutta tiedän, että on tällä hetkellä kumminkin Suomestakin sitä löytyy, mutta ei ehkä tämmöisessä niin kuin nuorten aloittelijoiden käyttötapana. No mitä sitten nämä tarkoittaa, tai kysytään teiltä, paljonko maksaa Kajaanissa marihuonagramma? Minkälaisia arvioita? Grammakauppana siis yleensä käydään. En minäkään tiedä, ei vaan. En minäkään tarkkaa hintaa tiedä, mutta siihen vaikuttaa monet tekijät. Arviot mä oon tuohon laittanut
Pätee oikeastaan ympäri Suomen. Sanotaan noin niin kuin 5 eurosta tuonne 30 euroon. Keskimääräinen kauppahinta ehkä siellä 20 euron hujakoilla. Mutta miksi tämä on näin iso tämä haarukka? Niin se johtuu siitä, että siihen liittyy se, että minkä laatusta tavaraa on tarjolla. Ja ennen kaikkea, jos miettii noita nuoria, niin siihen vaikuttaa se, että kuinka hyvin tuntee sen kasvattajan tai myyjän, keltä sitä on ostamassa. Että sehän nyt on selvää, että jos tässä olisi vaikka henkilö, joka istuu tässä edessä, olisi niin kuin mun hyvä ystävä ja hän kasvattaisi, niin todennäköisesti me jaettaisiin ne kasvatukseen liittyvät kustannukset ja siitä ei niin kuin toisiltamme rahaa otettaisi tai muuta. Mutta sitten jos mä niin kuin tänään vaikka Kajaanista lähtisin itselleni marihuonaa hankkimaan, niin joutuisin tekemään vähän töitä, että mistä löytyisi. Ja sitten kun pääsen myyjän luokse, niin todennäköisesti hinta olisi vähän kalliimpi liittyen myös siihen, että me ei tunneta toisiaan. Tämmöinen niin kuin luottamuskysymys. Mutta ylipäätään se ketju siltä tuottajalta käyttäjälle on nykyään hyvin lyhyt. Et jos mua varoiteltiin silloin 80-luvun alussa, että kun menet sinne Kokkolaan, mikä on siis Kannuksen naapurikaupunki, isompi, niin varo siellä niitä pimeitä kujia, että sieltä joku tulee ja avaa takia, niin kuin suunnilleen väkisin tyrkyttää sun suuhun sitä hasista. Ja eka maksaa 10 markkaa, toinen maksaa 100 markkaa ja sitten onkin seuraavaksi heroinipiikki suonessa ja henki lähtee. Tämmöinen oli se päihdetyön eetos silloin aikaisemmin. Sitten kun vähän kasvoi ja rupesikin havainnoimaan ympärille, että hetkinen, että mäkin taidan tietää jonkun, joka on käyttänyt jo pitkän aikaa, eikä sillä ole tullutkaan tätä, ei se olekaan vielä heroinin käyttö. Siitä ehkä lähti tämä keskustelu, kulttuurin muutos Suomessa. Että havaittiin ympäristöä ja ymmärrettiin, että se ei ole kaikki ihan niin mustavalkoista ja yksiselitteistä, mitä meille on annettu niin kuin kertoa. Ja 1 grammasta siis tuommoinen aloitteleva käyttäjä saa noin 3-5 käyttökertaa. Mutta se tietenkin tiedetään aina, että jos puhutaan vaikka alkoholista, niin käyttömäärät on aina suhteellisia siihen, että kuka käyttää yksilökohtaisesti. Mutta pyöreästi 3-5 käyttökertaa. Eli ei ole mitenkään hirvittävän kallis aine enää nykypäivänä. Ja yleensä tapahtuu nuorillakin niin, että se on sosiaalista toimintaa, mikä on kaikkiin päihteisiin liittyy aina, että siinä on se muutama kaverus, jotka sen hankkii ja sitten ne polttaa niin, että siinä yksi sätkä käännetään ja sitten se kiertää siinä ringissä ja poltetaan se loppuun, pidetään pieni tauko ja sitten seuraava sätkä poltetaan hetken päästä ja siitä jokainen saa aina noin 2-3 tunnin päihtymystila. Ja pakko tässä kohtaa heti mainita, varsinkin kun nuorista on puhe, niin sitä ajattelisi, että tämähän on halpaa ja kätevää, että kun bileisiin lähtee, niin taskun pohjalle mytty. Sinne vaan marihuonaa pieni pussillinen ja kavereiden kanssa bileisiin, ei tarvitse kantaa eikä mitään ja niin kuin tulee se päihtymystila. Mutta kun se ei tapahtu Suomessa näin, eikä monissa muissakaan maailman maissa. Sitten jos puhutaan niin kuin nuortenkin käytöstä, ne menee sinne kotibileisiin, ne ottaa sen kannabiksen tuonne taskun pohjalle, jos ottaa, ja samalla ilmestyy myös se lavallinen kaljaa sinne kainaloon alle. Se ei poista, niin kuin, että siellä olisi joko tai, vaan siellä edelleen niin kuin ajatellaan, että kannabis tulisi korvaamaan nuorillakin sen alkoholin käytön, niin ei ainakaan tällä hetkellä kouluterveyskyselynkään ristiintaulukointien mukaan. Vaan että siellä on sitten niin kuin kaksi päihdettä. Varmasti vähentää sitä alkoholin kulutusta, sitä en sano ollenkaan, mutta silti, että siellä on niin kuin silti kaksi päihdettä edelleen mukana. Mutta tämä on se päihdekuvio, mikä olisi tavallaan niin kuin näin ehkäisevän päihdetyön näkökulmastakin, että pyritään haittoja vähentämään ja siirtämään ja ehkäisemään sitä päihteiden käytön aloitusta mahdollisimman pitkään, jos se on alkaakseen, niin mikä nuoriakin nyt sekoittaa ja tuo tavallaan niin kuin toisen vivahteen, niin on tämä kannabikseen liitetty lääkekäyttö, mikä on Suomessakin erityisluvalla onnistuu ja Suomessa on noin arviolta 100-300 lääkekannabiksen käyttäjää. Miksi se arvio on niin hankalaa, niin siellä on nämä lääkevalmistajilla on sitten liikesalaisuutta, niitä kaikkia tietoja sieltä ei saada irti. Mutta joka tapauksessa lääkekäyttö, mitä tässä tarkoitan, niin tarkoitan sillä sitä, että että se on niin kuin lääkärin myöntämää, valvomaa ja reseptilääke, ihan niin kuin samalla tavalla kuin mikä muukin reseptillä saatava lääke, niin silloin se on niin kuin sitä lääkekäyttöä.
että mä erotan tästä tämmöisen itselääkinnän kokonaan. Koska tiedän, että on kannabiksen käyttäjä, jolla on niin migreenioireita, jotka käyttää sitä siihen, tai sitten on varpaankynsi poikki. Anteeksi vaan paljon niitäkin, jotka käyttää sitä itselääkintänä. Mun mielestä mekanismi on itselääkinnässä osittain sama kuin se, että minäkin lääkitsen itseäni silloin tällöin perjantaisin ostamalla hyvää vaikka IPA-olutta ja juomalla pari. Tavallaan se rentoutuminen, hyvä olo ja unohtaminen, että pääsee niin kuin siitä viikon moodista pois. Niin tässä on vähän sama asia osalla niin kuin kannabiksen käyttäjistä. Tiedän, että on myös niitä, jotka lääkitsee vakaviakin sairauksia ja saa siitä vasteen, en sitä sano, mutta tämmöisenä isona kuvana. Suomessa yleensä käytetään MS-taudin lihasjänteyden häiriöihin ja sitten pitkittyneissä kiputiloissa. Mutta sitten kun nuorillakin tästä taas, kun ne puhuu, että kannabis on niin hyvä aine, kun sitä käytetään lääkkeenäkin, että miksi minäkin en sitä voisi käyttää ja muuta, ja sitten tulee toive siitä jopa, että saisi jonkun pitkittyneen kiputila itselleen, niin sitten voisi kävellä niin kuin Kajaanin terveysasemalle ja hakea sieltä, kumpi teistä oli lääkäri siellä, että hakea suoraan reseptin, että nyt on tämmöinen tila, että kirjoitas mulle kannabisresepti. Ja sitten sen saisi ja sitten kävelisi apteekkiin ja sieltä tulisi pussillinen niin kuin marihuanaa, jonka sitten käärittäisi sätkäksi ja poltettaisiin. Tämmöinen mielikuva nuorilla elää edelleen aika vahvana. Siinä on totta se, että se on lääke, mutta se, että se vaatii sen, että saadakseen niin kuin kannabista lääkkeeksi, niin se vaatii tosiaan niin kuin aika tarkat diagnoosit, tarkat listaukset siitä, että se ei ole mitenkään helppo saada. Se voisi olla mun mielestä helpompaakin. Ja se on neurologian erikoislääkärin kautta yleensä menee nämä reseptit niihin lääkekannabikseen. Ja on pitänyt kokeilla niitä muita käypähoitosuosituksia, mitä kyseiseen sairauteen on, ja niistä ei ole saanut vastetta, ja sitten vasta aloitetaan se kannabiksen lääkekäyttö, jos aloitetaan. Lääkärikuntakin eroaa tässä niin kuin mielipiteiltään hyvin, hyvin paljon. Ja sitten sieltä ei edelleenkään kävellä sinne apteekkiin hakea sitä pussillista marihuanaa, vaan yleensä se aloitetaan isossa kuvassa niin suusuihkeella. Että se ei ole niin kuin poltettavaa. Sitä löytyy myös poltettavana versiona, jota Suomessakin jotkut käyttäjät saa. Mutta aika tyypillisesti se on niin kuin suusuihkeena ja katsotaan sitä annostusta ja muuta ja seurataan ja sitten sen mukaan edetään. Näin, tässä on tämä muodot. Onko näistä jotain kysyttävää? Sitten on vähän tarkemmin siellä faktapaketista, mistä mainitsin, niin siellä on sitten vähän tarkemmin niistä, että mitä lajikkeita löytyy. Tai oikeastaan siellä on vain kahta peilattu, että on niin kuin kahdenlaisia lajikkeita. Toisilla halutaan saada vähän energisoivaa vaikutusta ja toisilla sitten vähän taas semmoista jumittavampaa, rentouttavampaa vaikutusta. Mutta ei siitä tässä enempää. Sitten tuosta kotikasvatuksesta vähän, koska se on hyvinkin merkittävästi kasvanut tässä viime vuosina, tai sanotaan 15-20 vuoden aikana. Siihen viittaa kaikki asiat. Poliisin takavarikot on lisääntyneet, käyttö on Suomessa lisääntynyt erityisesti niin kuin nuorilla aikuisilla ja näin, niin se kertoo siitä, ja tosiaan poliisi arvioi, että kaikki Suomessa käytetty marihuana käytännössä tulee Suomen rajojen sisäpuolelta. Alkuun pääsee aika helposti kavereilta, netin kautta, toiset kasvattajat auttaa. Tämmöistä ihan niin kuin, jos miettii, että mitä me ollaan tehty anopinkieliä, mä oon siis huono kasveissa, mutta jotain anopinkieliä, mitä lie pistokkaita viedään toisille ja kerrotaan, että kastelet tätä näin ja näin ja näin, ja sitten annat sille biosaalia, mitä lie silloin tällöin tuolloin, niin sitten siitä kasvaa. Niin sama on tässä kannabiksessakin, että toinen kasvattaja neuvoo toista, siellä pistokkaat vaihtuu, tiedetään jotain hyviä lajikkeita, niin niistä tulee ihan haluttuakin tavaraa, että hei, että nyt on niin kuin Jaakolla hyvä kasvi, niin mä haluaisin siitä pistokkaan. Että sama niin kuin logiikka niissä toimii. Pieni panostus riittää. Yksi lamppu semmoiseen pieneen kasvattamoon, yhteen 2-3 kasviin riittää. Ja periaatteessa kesäisin mahdollisuus kasvattaa myös ulkona. Mutta ilmeisesti se THC-pitoisuus ulkona kasvatetussa ei tule kovin korkeaksi. Että meillä on johtuen siitä, että meidän valon määrä on
rajallista, myös kesäaikaa. Ja netin kautta voi tilata tämmöisiä valmiita kannabiskasvatuskittejä, siis tämmöisiä niin kuin paketteja, jossa tulee valmiina kaikki tarvittava. Sitten se on riskipeliä, että miten Tulli siihen suhtautuu, koska kannabiksen tai huumausaineen rikoksen valmistelukin on laissa meillä kielletty, niin se vaikuttaa sitten myös siihen. Mä oon jakanut oikeastaan tälleen kahteen tämmöiseen niin kuin isompaan ryhmään, että meillä on kahdenlaista kasvattamista. Että on tämmöinen niin kuin yksityistiloissa tapahtuva kasvatus, pienkasvatus, joka on yleensä semmoinen 1-5 kasvia jossain vaatehuoneessa varustettu sinne. Siellä on vesiviljelmäastia ja sitten siellä on se kasvi, jota sitten lamputetaan, valotetaan niin, että siellä on niin kuin yötä päivää valot ja foliolla vuorattu. Mahdollisimman nopeasti pyritään saamaan siitä niin kuin se kasvi käyttöön, että päästäisiin sitä sitten niin kuin hyödyntämään. Ja siitä yleensä omalle porukalle ilmaiseksi tai pienellä rahalla sitten vaihtuu se kannabis. Sitten on toinen tämmöinen niin kuin isot viljelmät, Suomessakin paljastuu välillä järjestäytyneen rikollisuuden käsissä tai sitten ihan yksityishenkilöidenkin käsissä. Vanhoja navettoja tai muita valjastetaan kasvattamoiksi ja niistä tehdään sitten ihan myyntitarkoitukseen kannabista. Nämä yksityishenkilöt harvoin niin kuin ihan myyntitarkoitukseen kasvattaa, vaan että siinä yleensä niin kuin liittyy vaan niin kuin kaveripiiri. Ja tuossa on viimeisenä tuo THC-pitoisuus korkea, että se verrattuna niin kuin luonnossa kasvaneeseen, niin nuorillakin, mitä yleensä niin kuin itse kasvatetaan nopeasti, jos et ole perehtynyt siihen kasvattamiseen kunnolla, niin pyritään nopeasti hyödyntämään se sato. Ja käytetään sitten niin kuin mahdollisimman nopeasti pyritään saamaan. Ja lamput, niin kuin tuossa alussa videossa nähtiin, niin yksi syy, miksi THC:tä kasviin ilmestyy, on se, että se suojelee itseänsä valolta. Ja silloin logiikka, että mitä enemmän valoa, niin sitä enemmän THC:tä. Niin silloin, puhutaan ihan erityyppisistä kasvista kuin silloin joskus 60-luvun alussa tai lopussa, kun ensimmäinen huumeaalto, kannabisaalto tuli Suomeen. Että tavallaan paljon tymäkämpää, voimakkaampaa pitoisuuksiltaan olevaa on niin kuin liikkeellä myös. Mutta toki sitten on pitkälle edenneitä kasvattajia, jotka sitten osaa niin tosi tarkkaan niin kuin säännöstellä ja tietää lajikkeista ja muista, että minkälaista tulee. Että tämä on niin kuin tämmöinen iso kuva. Mutta tässä on haastavaa se, että jos nuorikin lähtee ostamaan, niin ei se tiedä välttämättä, jos ei se tunne ihan niin kuin tälleen kasvatusten sitä kasvattajaa, että mikä se pitoisuus on ja niin poispäin. Onko muuten Kajaanissa tämmöistä ihan katukauppaa, kuinka paljon kannabiksen osalta? Osaatteko sanoa? Ei kukaan ainakaan. Nyt googlasin, niin ei Googlella löydy Okei, hyvinkin voisi löytyä periaatteessa, joo. Joo. Kuinka moni teistä tietäisi, jos sanotaan nyt pitäisi vuorokauden aikana hankkia kannabista, niin kuinka moni pystyisi sitä hankkimaan? Kuinka moni tietäisi? Mä en Kajaanista, mä tietäisin tuolta Helsingistä, mistä nykyään asuu. Mutta jos nuorilta ja kun on kysyttykin tätä samaa kysymystä, niin siellä nousee yli puolet käsistä. Ei kaikki toki, täytyy muistaa. Mutta että niinku, se tietoisuus on paljon suurempaa. Paljon siellä on myös sellaista myyttiä, että toi on vähän tommonen epämääräinen, että se varmaan sitä myy. Et nuorethan niinku kategorisoi ihmisiä tosi rajulla kädellä monesti. Mutta jonkun verran myös semmoista katukauppaa käydään ainakin tuolla niinku pääkaupunkiseudulla. Vaikkapa Vaasan kadulla, missä itse asun, niin siinä on niinku tietyt henkilöt aina kauppaamassa tietyillä paikoilla ja sitten poliisit heitä yrittää jallata ja sitten ne menee karkuun. Että se on semmoista, niinku, kaikki tietää aika avointa, mutta että niin pyritään sitten vaan, että kumpi jää kiinni milloinkin. Sitten laista, mitä laki sanoo huumausaineista, johon kannabiskin kuuluu. Miksi se on laitonta, niin liittyy YK:n huumausaineyleissopimukseen.
joka on 60-luvun tai 70-luvun alussa luotu, joka sitoo meitä edelleen, ja myös EUn huumausainestrategia, jossa ollaan määritelty, että itse asiassa kaikki Euroopan maat varjoiden noudattaa tätä samaa lakia. Eli kannabiksen käyttö, tuotanto, valmistus, niin edelleen on kielletty. Tai itse asiassa Suomessa ja Ruotsissa on vielä niin kuin tämä käyttö erikseen mainittu laissa. Muissa se on hallussapito, mutta että hankalahan sitä on käyttää, jos ei hallussa pidä myös. Ja myös valmistelu, jos valmistelee huumausainerikokseen liittyviä asioita, niin se on Suomessa kiellettyä ja siitä rangaistuksen saa. Että aika tiukka on niin kuin laki, yksiselitteinen tietyssä mielessä. Lievin muoto, mikä on selkeästi yleisin, mitä Suomessakin seuraa rangaistuksia, on käyttörikos. Sulla on omaan käyttöön pieni määrä hallussa, tai jos jäät ihan siitä käytöstä kiinni, niin se menee käyttörikoksena. Mutta mikä on poikkeuksellista, niin nämä ei mene rikesakotuskäytännöllä. Niin kuin vaikkapa, että ajat pientä ylinopeutta, niin paikan päällä kirjoitetaan rikesakko, vaan nämä menee yleensä, tai menee aina syyttäjän vahvistamalla nämä rangaistukset. Sitten seuraava askel, joka on kanssa aika yleistä, on tämä huumausainerikos, joka seuraa siitä, että jäät kiinni kasvattamisesta. Sulla on X määrä kasveja kasvamassa, tuot maahan salaa, tai sitten annat kaverille, mikä on niin kuin jos miettii nuoria, niin on se tyypillisin, että miksi nuoret saa huumausainerikoksesta jää kiinni, niin on se, että ne luovuttaa jollekin kaverille ja siitä jää kiinni. Ja mitä se tarkoittaa sitten, että jää käyttörikoksesta tai huumausainerikoksesta kiinni, niin tuossa ylhäällä näkyy. Eli poliisin rekistereihin jää merkintä aina, josta ne poistuu tietyssä syklissä riippuen aina teon vakavuudesta. Mutta esimerkiksi tämä käyttörikos, että jos mä tänään jään siitä kiinni, että mulla on hallussa vaikka 2 grammaa marihuanaa, ja siitä päivästä, kun se syyttäjä vahvistaa sen tuomion, niin 3 vuotta näkyy siellä poliisin omissa papereissa. Mitä se tarkoittaa, tämä käyttörikos? Niin se tarkoittaa vaikkapa sitä, että jos sut haet vaikka jollekin turvallisuusalalle, poliisiksi, johonkin, ei ehkä sairaanhoitajalla katsota noin tarkkaan, mutta tehdään tämmöinen laaja selvitys niin kuin henkilöstä, niin siellä mennään myös, katsotaan ja kysytään poliiseilta kommentteja ja katsotaan, niitä päästään poliisin rekistereihin ja siellä näkyy käyttörikosmerkintä, niin se voi toimia niin kuin estävänä. Mikä on tässä ongelmallista, niin on se, että se on voinut tulla tosiaan 2,5 vuotta sitten ja se on ollut kertakäyttö ja kokeilu. Että esimerkiksi poliisiksi niin nykypäivänä käytännössä ei ole asiaa, jos käyttörikosmerkintä siellä on. Sitten puhutaan paljon tämmöisestä H-merkinnästä, varsinkin nuoret siitä puhuu, eli vanha tämmöinen huumausainerikosmerkintä, edelleen totta. Kuinka moni meistä on joutunut toimittamaan rikosrekisteriotteen työnantajalle? Lähes kaikki. Eli jos toimii alaikäisten kanssa tai lähinnä niin kuin alaikäisten kanssa, niin heitä suojellakseen tiettyjä rikoksia katsotaan ja ne pitää todistaa, että niitä ei ole, niin työnantajasta tekee sen jälkeen päätös, niin siellä muun muassa tämä huumausainerikosmerkintä näkyy minimissään 5 vuotta. Että jos mä olisin tosiaan vaikka 3 vuotta sitten jäänyt kasvattamisesta kiinni, että olisin itselleni kasvattanut vaikka 2 kasvia, ja poliisit on takavarikoinut ne ja siitä on tullut huumausainerikostuomio, niin se näkyy 5 vuotta, ja sinä aikana, jos pitäisi vaikka tämä todiste, rikosrekisteriote toimittaa, niin se voisi siellä vielä näkyä. Et monet työnantajat myös suhtautuu tosi tiukasti edelleen niin kuin tähän kannabikseen, ja siitä puhutaan itse asiassa entistä enemmän. Nyt ollaan Työturvallisuuskeskuksen kanssa suunnittelemassa iso tämmöinen Euroopan laajuinen työsuojelupäivät Tampereella syyskuussa, niin sinne tämmöistä ensimmäistä sessiota, johon liittyy tämä, että miten kannabis ja työelämä sovittautuu yhteen vai sovittautuuko ja mitä mieltä siitä työnantajat ja työntekijät ovat. Mutta se on vielä aika uusi ilmiö meillä. Mutta niin kuin sanoin, että varsinkin nuorilla aikuisilla kannabiksen käyttö on jonkun verran lisääntynyt ja myös nuorilla, ei ehkä niin suoraan, mutta kumminkin pientä nousua 2000-luvun puolesta välistä ollut, niin syyttäjä pyrkii järjestämään
nuorille puhuttelutilaisuuksia, eli alaikäisille, jotka jää eka kertaa kiinni huumausaineisiin liittyvästä niin käytöstä tai muusta toiminnasta. Ja sillä pyritään siihen, että ei tulisi niin sanottuja, nyt käytän lainausmerkkiä, turhia H-merkintöjä. Ja tarkoitan sillä, että jos on ollut vaikka tämmöinen kertakokeilu tai vastaava, josta sä oot jäänyt kiinni, ja poliisit on sattunut siihen paikalle, ja sä et olisi muina aikoina niin kuin enää ollut käyttämässä lainkaan, niin tavallaan, että sieltä ei tulisi niitä turhia esteitä siihen vaikka opiskelupaikan tai harjoittelupaikan tai työpaikan saamiseen. Ja tätä mekin EHYTissä ajetaan niin kuin voimallisesti, että tässä vaiheessa, kun ei ole näköpiirissä minkäänlaisia laillistamiseen liittyviä toimenpiteitä Suomessa niin kuin tuolla päättäjätasolla, niin että näitä lisättäisiin. Niin, ettei tulisi, koska se käyttö on lisääntynyt, käytettäisiin niitä puhuttelukäytäntöjä, mahdollisesti hoitoon ohjaamisia ja näitä. Ja tätäkin ollaan hallitusohjelmaan viety eteenpäin, että tästä tulisi laki nuorille, ikään kuin, että se olisi niin kuin sääntö, että se tehtäisiin, kun nyt se on vain valtion syyttäjän ohjeistus. Onko joku törmännyt tähän puhuttelukäytäntöön täällä Kajaanin alueella tai Kainuussa? Joo, tämä on siitä, tosiaan tähänkin vaikuttaa syyttäjien asenteet. Mä oon heitäkin käynyt kouluttamassa, niin osa puhuttelee kaikki. Esimerkiksi Porissa, Porin kihlakunnan alueella Kalle Kulmala syyttäjä puhuttelee kaikki nuoret. Ja mä oon ollut seuraamassa puhuttelutilaisuuksia ja on tehokkaita. Siis siinä mielessä, että se nuori kohtaa siinä sen hetken ja sitten käydään läpi erityisesti niin kuin sen tilanteen jälkeen, että mitä on tapahtunut, onko kiinni opiskeluissa edelleen, miten perhekuviot ja niin kuin, miten se nuoren elämä sujuu. Ja niitä ollaan tutkittu, näitä puhutteluita poliisiammattikorkeakoulun toimesta, ja ne, ketkä on puhuteltu, niin harvemmin palaa enää niin kuin poliisin puheille näissä huumeasioissa verrattuna niihin, joille lähtee syyttäjä vahvistama sakko kotiin postissa, ja yleensä vielä vanhemmat sen maksaa, kun nuorilla ei ole rahaa siitä. Niin tavallaan, että se on niin kuin, ikään kuin tämmöinen tehokkaampi ja pysäyttävämpi keino. Mutta niin kuin me tiedetään, se on kallista. Se on puoli tuntia menee aikaa syyttäjältä, poliisilta, sosiaaliviranomaiselta, huoltajalta ja tältä nuorelta. Siellä on 5 henkilöä paikalla puoli tuntia. Ja näitä tapauksia on noin 300-400 vuodessa, jotka niin kuin tämän puhuttelun päällä. Ei varmaan tarvitse käyttää tässä taloudellisessa tilanteessa sanontaa, mutta että se jotenkin korostuu siinä, että mitä nopeammin ja helpommin pääsisi, niin sen paremmin. Sitten vähän tästä laillistamiskäsitteistä. Puhutaan paljon, käydään keskustelua, tai ei paljon itse asiassa, mutta tuolla niin kuin sanotaan itsekin käy aktiivisesti somessa, Twitterissä keskustelua laillistamispyrkijöiden kanssa. Ja siellä nämä termit menee monesti, meillä itse kullakin, itsellänikin sekaisin, että monesti viitataan, että kannabis pitäisi laillistaa. Jos kannabis laillistettaisiin, se tarkoittaisi sitä, että se olisi samassa asemassa kuin kahvi meillä käytännössä. Eli se olisi kaikille vapaasti saatavissa. Mutta se, mistä ehkä puhutaan usein, niin on toiseksallinen, eli toi regulointi. Eli vähän niin kuin alkoholi on meillä tällä hetkellä. Valtio jollain tavalla sääntelee sitä, verottaa sitä, ja saatavuutta ja valmistamista rajoitetaan. Ja ainoa maa tällä hetkellä, joka näin tekee niin kuin kokonaisuudessaan valtiona, on Uruguay. Et siellä on tämmöinen niin kuin regulointi tehty nyt. Siitä on jo muutama vuosi aikaa, mutta käytännössä alkoi vasta nyt maalis-huhtikuun vaihteessa. Dekriminalisointi on toinen, mitä Suomessakin paljon puhutaan ja mikä monesti sekoitetaan tähän laillistamiseen. Dekriminalisointi tarkoittaisi sitä, että olisi pieni määrä hallussa tai käyttö, niin siitä ei rangaistusta seuraisi. Eli se poistettaisiin rikoslaista. Tsekeissä, Portugalissa, Hollannissa osittainen. Tällaista on niin kuin käytännössä niin kuin valtiokohtaisia säännöksiä. Espanjassa katsotaan vähän sormien läpi. Että nämä on niin kuin hyvin vaihtelevia käytäntöjä. Sitten on tuo depenalisointi vielä tuolla niin kuin tavallaan lievimpänä asteena, mihin mä rinnastan tietyllä lailla nämä puhuttelu- ja hoitoonohjauskäytännöt, vaikka se ei sitä ihan käytännössä tarkoita, mutta se on sama asia kuin että pyöräilykypärät. Sehän on meille, jos me pyöräillään, niin se on kaikilla pakko olla, mutta siitä ei seuraa rangaistusta, vaikka sitä ei käytä. Et siihen ei ole määritelty sitä. Mutta nämä on ne tavallaan ne asiat, mistä puhutaan. Ja itse asiassa varmaan toi toinen pallukka tuolla, toi dekriminalisointi on se, mikä
jos Suomessa edettäisiin tämän asian suhteen, niin olisi se seuraava etappi. Nythän on pari viikon päästä tulossa YK:n tämmöinen UNGAS, iso maailmanlaajuinen YK-laajuinen, jossa tarkastellaan huumausaine yleissopimusta, että mitä sille pitäisi tehdä, mutta sieltä on tullut jo toi alustava paperi, mikä tullaan siellä vaan niin kuin hyväksymään, ja samanlaisena jatkuu maailmanlaajuinen niin kuin tämä suhtautuminen näihin laillisuuskysymyksiin. Vaikkakin USA:ssa on tapahtunut tämmöistä regulointia osavaltiotasolla, mutta koko valtio taas on hyvin tiukasti edelleen niin kuin vastaan sitä. Euroopassa itse asiassa ei ole meneillään dekriminalisointiasioita tuolla politiikkatasolla. Että aika stabiilisti ollaan tuolla niin kuin päättäjätasolla tämän suhteen liikkeelle. Siksi mekin halutaan puhua paljon niistä, että pyrittäisiin, jos ja kun näyttää sitä käyttö lisääntyy, niin puhuttaisiin enemmän näistä niin sanotusta pehmeistä keinoista, että ei aina rangaistusta rankaisujen päälle. Hyvä. Sitten katsotaan vielä lukuja. Katsotaan ensin nämä nuoret. Tässä on kouluterveyskyselystä, jota tehdään vuosittain ympäri Suomen. Vastaajia 60 000–70 000 per vuosi. Ja kritiikkihän tulee siitä, että tämä on niin kuin opettajalähtöisesti kerätty tieto. Siellä on aina tietty joukko, jotka ei uskalla tuoda asioita esille, mutta toisaalta tämä on niin kuin hyvin trendi ollut kuvaava jo pidemmän aikaa, ja ollaan voitu seurata. Ja toinen on se, että mikä on oikeasti ongelma, on se, että täältä puuttuu koulupudokkaat kokonaan. Että tässä on toisen asteen ykkös-, kakkoset lukiosta ja amiksesta, mutta sieltä puuttuu ne, jotka on sitten tippunut syystä tai toisesta niin kuin koulumaailman ulkopuolella. Miltäs näyttää? Tuossa vasemmalla, siis punaiset on toisen asteen, siniset on peruskoulun 8–9-luokkalaisten vastauksia kouluterveyskyselystä. Heillä on 9% kokeillut tai käyttänyt kannabista ja toisella asteella 17% kokeillut tai käyttänyt kannabista. Mitä se teidän silmiin näyttää? Paljon vai vähän? Vai sopivasti kenties? Ole hyvä. Pahalta näyttäisi, kun vastaavalla kyselen rutiinilmaisesti tupakan, alkoholin, kannabisen, päihteet, energiajuomat, niin se, että ei todellakaan tule myönteisiä vastauksia niin kuin tuolle. Viimeksi kun ja avoimesti puhuu käyttäneensä useamman kerran kannabista, niin sitten oli käyttänyt kyllä sitten amfetamiinia ja heroiiniakin, että ilahduin, että kerrankin joku ihan niin kuin avoimesti, mutta se olikin sitten, että se olikin hänelle ihan pieni juttu, se kannabis siinä. Niin, kyllä. Et ei kyllä tule niin kuin tunnustuksia, niin kutsuttuja tunnustuksia, ei tule kyllä tuoda tupakasta paljon tarkalleen kysyä, että kuinka paljon menee. Joo, ja tässäkin on varmaan eroja siis yksilötasolla, että tämmöisessä isossa kuvassa varmaan se, mitä vapauttamisella ja näillä laillistamisasioilla olisi varmaan positiivista viestiä, niin siinä mielessä olisi se, että tämä keskustelu, just tämmöinen niin kuin hoitoon hakeutuminen ja muu helpottuisi. Siitä poistuisi se laittomuusleima. Uskallettaisiin puhua. Se on niin kuin yksi peruste, millä niitä asioita perustellaan. Mutta tämäkin on mielenkiintoinen. Toisten silmissä tämä on niin kuin, että voi kauhea, onpa hirvittävän iso määrä, ja toiset on silleen, että yllättävän vähän, että eikö ollutkaan yhtään enempää. Ja molemmat on ihan niin kuin oikein, en sano sitä. Mutta se, mikä varmaan niin kuin liittyy siihen, niin täällä tämä oikein puolimaa, niin jos katsotte toi vihreä tuossa toi pylväs, eli hyväksyykö marihuonan polttamista säännöllisesti tai silloin tällöin, niin se on noussut hurjasti. Ja se on noussut myös meillä aikuisilla hurjasti. Et me hyväksytään se, että jos niin kuin naapurin Ville tai paras kaveri Kalle polttelee, niin se on niin kuin hänen oma asiansa, ei mun tarvitse siitä niin kuin olla huolissaan, vaikka mä en itse niin kuin polttaisikaan. Ja se synnyttää myös osaltaan sitä niin kuin, semmoista oloa, tietoa siitä, että tässä oltaisiin niin kuin järkyttävän isonkin asian äärellä. Ja niin kuin toisaalta ollaan. Mutta mä oon positiivinen perusluonteeltaan, niin siksi mä oon tähän kaiken kuvataiteellisen lahjakkuuteni käyttänyt. Se vähäinen menee musiikkiin, niin yhdellä Paintin piirustuksen ympyrällä piirtänyt tohon noin. Haluan korostaa tällä sitä, että meidän pitää aina kumminkin muistaa, että meillä on suurin osa nuorista, jotka ei käytä tai kokeile kannabista.
Meillä on itse asiassa suurin osa nuorista, jotka ei kokeile tai käytä alkoholia tai tupakkaa. Että nämä on niin kuin aina hyvä muistaa ja pitää mielessä. Mutta se ei poista sitä, että tuolla on kumminkin tuo vajaan 20% joukko olemassa. Mä en niin kuin halua sitä vähätellä, mutta mä haluan tuoda tavallaan niin kuin aina sen vastapainon siihen, että helposti unohtuu. Varsinkin itsekin, kun teki töitä niiden päihteiden käyttäjien kanssa, niin tuntuu, että kaikkihan Suomen nuoret käyttää päihteitä. Että tännehän on valehellut kaikki. Että tavallaan se syntyy siitä, että kun me eletään jokainen omassa tynnyrissä ja jos siellä kaikki käyttää, niin sitten se on totta. Siellä kaikki käyttää. Kun naapuritynnyrissä on toinen ryhmä, jossa ei kukaan käytä. Ja ne ei keskustele toisilleen, jos ei ne hyppää sieltä yli ja katsele, että mitä siellä muuallakin tapahtuu. Tämä on ehkä se perusviesti, että pitäisi ymmärtää, että mitä muissa tynnyreissä tapahtuu ja miten ihmiset elää muullakin tavalla elämäänsä. Ja varsinkin ehkäisevässä päihdetyössä tämä on haaste, että itse ainakin uran alkuvaiheissa helposti keskittyi tämmöinen, jos tässä olisi luokka, me tehtiin luokittain töitä ja täällä oli sitten se porukka, jotka huutaa, että kannabis vapaaksi ja lailliseksi, niin mun kaikki energia ja keskittyminen ja mielenkiinto oli haastavaa, niin sitten suuntautui sinne. Ja sitten tämä puoli täältä niin unohtuu täysin. Että se on niinku haastavaa ehkäisevässä päihdetyössä nimenomaan näin niinku isossa ryhmässä puhutella niitä kaikkia. Kun toisessa äärilajassa oli semmoinen, että mitä se kannabis on. En ole koskaan kuullutkaan. Niin tavallaan että se viesti tulisi kaikille niin, että siellä nousisi niitä suojaavia tekijöitä ja muita myös esille. Onko näistä kysyttävää? Luvuista, nuorten osalta? Mä näytän seuraavaksi vielä sitten niin kuin muun väestön tilastot. No muistatte ton, niin tossa nyt on tommonen hässäkkä huumetilanne Suomessa 2014. Ja nimenomaan kannabiksen käytön osalta nämä trendit. Niin siinä on ylimpänä tuo eliniän aikana joskus kokeilleet tai käyttäneet, sitten keskimmäisenä on viimeisimmän vuoden aikana ja alimmaisena on viimeisimmän kuukauden aikana kokeilleet tai käyttäneet. Et tuolta noin 25-34-vuotiaat esimerkiksi elinikäisen aikana 38% tuosta ikäryhmästä kokeillut tai käyttänyt, se on jo aika iso joukko suomalaisia. Et se on noussut tuolta niin 2000-luvun alusta niin kaksinkertaiseksi se määrä. Et siellä niin kuin, sitä kasvua näkyy nimenomaan tuolla. Ja mikä tietysti ihan mielenkiintoista, että myös niin kuin ikääntyvillä on myös viimeaikaista, eli viimeisimmän kuukauden aikana se on aikaisemmin ollut 0 ja nyt se on 0,4. Eli se tarkoittaa sitä, että 45-69-vuotiaistakin on niin kuin aloittanut vastikään vasta kannabiksen käytön tai kokeilun. Mutta se, miten mä aina mietin sitten, että sitä suhdetta, että viimeisimmän kuukauden aikana alkoholia niin päästään sinne, sinne 7-80% luokkaa, jotka on niin täysikäisistä käyttänyt. Täällä sitten kumminkin niin jäädään huomattavasti alle siitä, jotka on niin viimeisimmän kuukauden aikana kannabista käyttäneet, joka kertoo ehkä siitä niin semmoisesta säännöllisestä käytöstä. Ja suurin osa tosiaan Suomessa on tämmöistä kokeilutyyppistä, sanotaan nyt sinne 1-10 kerran väliin jää se käyttömäärä, ja osa siitä sitten siirtyy niin kuin enemmän. Mutta tietysti mielenkiintoista, että Suomessa on, ja Pohjoismaat kasvattaa kannabiksen käyttöään koko ajan. Tänään itse asiassa Hesari uutisoikin tästä, ja monessa muussa Euroopan maassa se laskee, että meillä se on kasvava trendi. Ja joka vuosi arvioidaan, että noin 40 000 suomalaista kokeilee kannabista ensimmäistä kertaa. No, näistä. Kaikki on hyvin selvää. Hyvä niin. Mennään pieni, saatte Porista hetken aikaa. Mitäs luulette? Otetaan samalla pieni, että tuossa on vessoja löytyy tuolta, jos tarvitsee. Mutta eihän aikuiset 2 tuntia pysty istumaan, mutta nyt ei kukaan kehtaa enää mennä. Niin jatketaan 2 yli.
Eli 4 minuutin tauko ja samalla mietitte, minkälaisia asioita nousee esille siitä, että miksi kannabis hyväksytään nykyään entistä niin kuin laajemmin, mitä aiemmin. Olkaa hyvä, keskustelkaa. Saa olla 3 keskustelijaa. Meneekö sulla live-fiidinä vai periskooppi? Mistä löytyy? Tästä Kajaanikaupunki. Ei, mutta toi lähetys. Periskoopista. Millä nimellä? Vihreä lohikäärme. Selvä. Hyvä. Eikö mä käyn katsomaan? Joo, se on geolokaattu tähän kirjastoon. Joo. Laitetaan YouTubeenkin tuon kuvat teille. Näkyykö mun venyttelytkin? No, ei se mitään. Nyt oot niinku kuva-alan reunassa. Nyt sua ei näe, päätä ei näe.
Hei, tuossa on joku vielä vessassa, mutta mä unohdin tuossa alussa, niin kuin mä aina unohdan, tästä mä oppia, niin osallistujalista. Laitan kiertämään ja toivon, että, ja jos nimes puuttuu, niin lisää se tänne, niin mä lähetän tässä viikon 2 sisällä palautekyselyn, johon toivon, että vastaatte. Ei toki pakollista, mutta toivon, niin saadaan samalla sitten vähän tietoa, että mitkä osa-alueet tästä on sellaisia, mitkä toimii ja mitkä ehkä vaatii sitten vielä parannusta, tai kaikki vaatii parannusta, mutta että vielä niin, että mihin kannattaa keskittyä. Mä laitan täältä kynän kanssa liikkeelle, niin, tai tästä itse asiassa lähtee. Tunnustaako joku, että vierustaveri on vielä WC-tiloissa? On. Otetaan hetki. Joo. Nyt kaikki tietää, mistä seuraava tulee. Osa tuossa vielä on tuloillaan, mutta ei se haittaa. Jatketaan. Minkälaisia asioita nousi esille? Ei mennä silleen kaikki vastaan, koska sitten menisi loppu iltapäivä. Mutta sanokaa joku, minkälaisia asioita, että miksi suhtaudutaan nykyään myönteisesti? Ole hyvä. Ainakin se, että lääkkeet on jossakin, se on täysin erilainen se koostumus, mutta siitä taas ei oteta niinkään selvää. Joo. Niin niputetaan tavallaan, että kasvihan on sama, mutta tavallaan, että se lääkekäytössä on tarkkaan määritelty, että mitkä ne pitoisuudet on, niin kuin kannabinoidien suhteet keskenään. Mäkään sen tarkemmin lääkinnällistä käyttöä, en ole siihen perehtynyt, en ole lääkealan ihminen, mutta siitä juuri näin kysymys. Mitäs muuta? Ole hyvä. Populaarisuusjuuri vaikuttaa varmaan ja sitten netissä nämä käyttäjien kokemukset, että ne kertaa lähinnä positiivista. Kyllä, kyllä. Sitten jos se fakta, että se on 10 vuosia ollut. Joo, niin eihän se ole tullut niin kuin yhtäkkiä tähän meille. Että se keskustelu, mitä mekin ollaan ehkä sen päihdetyössä haluttu koko ajan, että lisää sitä keskustelua ja puhumista siitä aiheesta, että se ei ketään laita käyttää lisää, että tulee lisää tietoa. No varmaan jonkun, että kiinnostuu, mutta tavallaan, että kun tuodaan semmoista rehellistä faktoihin perustuvaa tietoa ja kysytään yleisöltä, mitä he on niin kuin mieltä nuorilta, miten he asioista ajattelee, ja sitten lähdetään dialogissa keskustelemaan, niin se on niin kuin sitä parasta ehkäisevää päihdetyötä. Ja populaarikulttuuri on toinen iso tekijä. Jos katsoo vaikkapa nyt jenkkisarjoja ja jenkkileffoja, niin kyllähän siellä niin kuin marihuana on näkynyt jo, jos ei vuosia tai vuosikymmeniä, niin ainakin monia vuosia. Silleen hyväksyttävänä ja normaali asia. Ja siinä on sitten kulttuurisidonnaisuutta. Jos miettii suomalaisia leffoja, niin kylläpä siellä se viina ja keskiolut korostuu aika hyvin. Että se on niin kuin mun mielestä suhteessa vähän niin kuin sama asia, että tämä on vaan tämmöinen globaali näkökulma. Me mietittiin silloin, kun koottiin tätä materiaalia, niin tällaisia asioita. Me lähdettiin vielä vähän tuolta kauempaa, niin kuin sieltä hippiliikkeen aikakausilta, että kaupungistumista, teollistumista, nuorisokulttuurit, festarit, 71 ensimmäinen ruisrock ja niin poispäin. Monet tämmöiset asiat ja just toi some, niin kuin nettimaailma, niin sieltä löytyy ne omat vertaisryhmät, missä voi jakaa kokemuksia. Ja aika usein ne hyvät kokemukset jaetaan. Harvoin sinne tulee niitä huonoja kokemuksia. Ja sitten on tämä laillistamiskehitys muualla maailmassa, mistä ollaan kuultu niin kuin USAsta, itse asiassa tuossa on niitä on enemmänkin osavaltioita, Uruguay, Kanada on tehnyt valtiona päätöksen reguloida kannabista, siellä lainsäädäntöä parhaaikaa luodaan ja niin poispäin.
Että ne kaikki heijastelee tänne meille. Totta kai. Ei me eletä missään lintukodossa tai muureilla vuorotussa maassa onneksi. Mutta näistä kaikista se koostuu. Ja musta tuntuu, että me nuoret meinasin sanoa, ei vaan päinvastoin. Me vanhat ollaan ikään kuin jääty vähän tästä, että nuorille sitä tietoa tulee koko ajan enemmän ja enemmän ja enemmän. Ja ne tarttuu aiheisiin tiiviimmin, niin me ollaan vähän niin kuin sitten pysytty siellä, mikä me ollaan saatu niin kuin omassa nuoruudessa. Jos ei me tehdä ihan tarkkaan työtä tätä, että harvoin tulee kohdalle, niin pitäisi aina pyrkiä päivittämään sitä tietoa ja koskee myös ihan niin kuin itseäni. Että koko ajan tässä oppii joka päivä niin kuin uutta tästäkin aiheesta. Että täytyy olla sille avoimin mielin liikkeen. Ja sitten ottaa toisaalta huomioon tämä meidän kulttuuri, meidän päätöksentekokoneisto, mihin nämä pohjaa nämä kaikki asiat. Että sillä tavalla niin kuin olla myös realisti näiden asioiden suhteen. Että jos miettii vaikka tätä laillistamiskehitystä Suomessa, tai regulointiin tai dekriminalisointiin liittyviä asioita, niin jos meillä siis alkoholi puhututtaa edelleen, että tänään on viimeksi lukenut sekä Panimoliiton että THL niin vastakkaisia argumentteja, jossa niin mietitään sitä, että onko se ykköskalja tuolla myynnissä ja kakkoskalja täällä ja kolmonen tuolla ja mistä sitä saa ja kuinka monta ja milloin. Niin ei siellä ole tilaa sitten enää niin päättäjätasolla selkeästikään tälle kannabiskeskustelulle. Että se on valitettavaa. Itsekin mielelläni asiasta kävisin vaikka istuvaa ministeriä Hanna Mäntylää näistä asioista preppaamassa, mutta sieltä menee aika tuohon alkoholiin ja muuhun asiaan. Ja toisaalta sitten voi miettiä, että onko tämä sitten kokeeko he tätä niin tärkeäksi asiaksi. Ilmeisesti ei. No sitten noihin esteisiin, mitä tulee, kun puhutaan kannabiksesta. Tässä nyt on vain esimerkkinä, että kun on googlettanut sanan kannabis, ja tämä nyt vaihtelee Google-tulokset, on mitä on, ja se ei ole se pointti, vaan pointti on se, että sieltä tulee hyvin monenlaista tietoa. En sano, onko väärää tai oikeaa, varmaan löytyy jokaisesta puolueellisia tutkimuksia ja tiettyjen tahojen tekemiä, ja toisaalta taas sitten ihan faktatietoa. Mutta ensimmäisenä löytyy muun muassa Suomen kannabisyhdistys, joka ajaa dekriminalisoinnin kautta kannabista reguloiduksi Suomeen. Tehdään heidän kanssa yhteistyötä, ollaan samoissa seminaareissa paljon, ja meillä on eri lähtökohdat asiaan, mutta samaa mieltä ollaan esimerkiksi ikärajoista ja tämän tyyppisistä asioista. Wikipediaa löytyy aiheesta kuin aiheesta, päihdelinkki, joka on A-klinikkasäätiön ylläpitämä ja irti huumeista ja eri järjestöjä, ynnä muuta. Ja pointti oikeastaan se, että sama minkä takaa näistä lähtee tietoa etsiin, niin pitäisi aina muistaa, että kuka sen tiedon on kirjannut, kuka sen on tehnyt. Että tämmöistä medialukutaitoakin. Et terveystiedossakin monesti tehdään niitä vaikkapa tehtäviä, että tehkää kannabiksesta ryhmätehtävä, että mitä haittoja siitä löytyy ja mitä siitä kerrotaan. Niin ihan erilainen tulos tulee, kun ottaa tuolta ensimmäisen linkin ja vaikkapa irti huumeista linkin. Että nämä kaksi. Erityyppistä tietoa löytyy, siellä on eri näkökulma. Mutta sitten kun niitä lähtee tuomaan lähemmäksi toisiaan, niin sieltä löytyy ehkä se totuus. Ei ehkä koko totuus, mutta tavallaan sitä, että päästään lähemmäksi sitä ydintä. Tai jos somessa joku huutaa, että kannabis vapaaksi nimimerkillä vuodesta 1972 käyttänyt. Että kuinka validi argumentti se on verrattuna vaikkapa THL-sivuilla tai jossain muussa julkaisussa, lääketieteen julkaisussa vaikkapa julkaistuun tutkimukseen. Että näitä aina peilata, että mistä niitä löytyy. Ettei tulisi näitä. Näitä mä kutsun keskustelun tappajiksi, jossa nyt on niitä molempia puolia. Että siellä on niitä meidän puolen vanhoja argumentteja, että skitsofrenia tulee heti päälle, kun käytät, kaikille tulee ja niin poispäin. Ja sitten toisaalta se, että se on täysin vaaratonta ja näin poispäin. Ja nämä on niitä, jotka tavallaan tappaa ikään kuin sen keskustelun. Katsotaan näistä paria. Tämä on aika yleinen. Täälläkin joku mainitsi tämän, että alkoholi on
paljon vaarallisempaa kuin kannabis. Mitäs semmoisesta väitteestä olette mieltä? Totta vai tarua? Ole hyvä. Myös totta siinä mielessä on, että jos pelkästään vaan pilveä pössyttää, niin ei ollut ensiapuun myrkytyksen takia niin alkoholin kanssa. Aika helposti tappaa itsensä alkoholin. Joo, jos ottaa vaikka tämä yliannostuspuolen, niin alkoholiin, mitä meillä kuolee vuosittain, tuhansia ihmisiä. Ja myös niin kuin ihan suoraan alkoholin myrkytyksiä satoja. Ja jos tähän tuotaisiin mulle X määrä viinaa ja rupeisin tästä juomaan, niin jossain kohtaa vaan henki lähtisi. Se on niin kuin fyysinen fakta. Mutta kannabista, siihen ei ole kukaan kuollut yliannostukseen. Mutta mä oon aina miettinyt, se on siis totta, mutta miettinyt aina myös sitten toisaalta kääntänyt niin päin, taas puhutaan niistä motiiveista, mitä siinä videossa alussa nähtiin, että juoksi joku niin kuin kuollakseen. Et edelleen, niin kuin, että se on niin kuin jotenkin huono peruste pelkästään, että kaikki samat lähtökohdat on siinä alkoholijuomisessa, kannabiksen poltossa, päihdekäytössä. Halutaan pitää hauskaa, halutaan, että se yhdistää ihmisiä, tuo lähemmäksi meitä toisiaan. Mutta sitten taas jos miettii Suomessa, niin kyllä, ja maailmallakin alkoholi on paljon käytetympi aine kuin kannabis. Se tuottaa paljon enemmän haittoja tällä hetkellä maassa, myös Suomessa ihan selkeästi, mitä kannabis. Mutta sitten taas kannabiksessa on ne omat haittansa, jotka tulee hitaammin ja ne ei näy silleen että jos joku tuossa nyt juo kunnon kännit, niin se kyllä näkyy ja kuuluu, me kaikki huomataan se. Mutta jos joku tuossa istuu ja on poltellut pilveä hetken aikaa, niin ei me välttämättä kukaan sitä huomata. Että tavallaan, että ne näkyy paljon hitaammin ja molemmissa on aina se, että mitä enemmän käyttää, mitä runsaammin, niin sitä suurempi riski saada sitten niitä haittoja. Se on niin kuin fakta aina kaikille päihteille. No sitten toi kannabis auttaa moniin sairauksiin, niin siitä vähän puhuttiinkin tuossa lääkekäytön yhteydessä. Ja korostan edelleen sitä, että jotenkin näen, että sitä lääkekäyttöä niin kuin ihan puhtaasti niin kuin lääketieteellisessä mielessä käytettynä, niin se on ok. Sitten tämä luomutuote, mitä aina välillä kuulee, niin sehän nyt on jo kumottu sinänsä kokonaan, että koska luomulla on tietyt kriteerit Suomessa, mitkä sen pitää täyttää, jotta saa tämän luomutuotemerkinnän, mutta ehkä tässä tarkoittaa sitä luonnontuotetta ja näin poispäin. Niin mitäs tämmöiseen sanotte? Joo, ole hyvä. Paljon tällaisia käänteinen myrkky on luonnontuote tai vastaavasti. Ja sitten se, sieltä mitä oli silloin 70-luvulla, niin siinähän oli THC-pitoisuus jotakin 4-6% luokkaa, ja nyt se on 15-18%, että taas on ihan eri kuin se, mikä silloin on alun perin luonnossa kasvanut. Kyllä. Manipuloitu ei ole enää sitä luonnon. Joo, vaikka onhan se puhtaasti luonnontuote, sehän on ihan kiistämätön fakta, kyllä. Mutta se, että sitä monesti halutaan verrata ehkä niin jotenkin alkoholiin tai synteettisesti tehtyihin huumeisiin ja muihin, ja siitä näkökulmasta kyllä. Mutta jotenkin se mä aina heitän niin kuin vasta kysymyksen, että kuinka luomua tai luonnollista se on, että kajaanilaisessa vaatehuoneessa kasvaa lämpölampuilla, vesikasvatusalustalla, sähkölaskut isot ja vesivahingon riski suuri, niin että kuinka luonnollista se on. Et kun tämä ekologisuus liittyy monesti näihin niin kuin kannabikseen. Tämä on vaan niin kuin toinen näkökulma siihen aiheeseen. Ne on molemmat ihan totta, ne on molemmat olemassa olevia asioita. Lähituotehan se on nykyään, että jos sitä miettii, että niin kuin matka tuottajalta käyttäjälle on yleensä aika lyhyt. Että jos miettii, että alkoholia tuodaan vaikkapa Koskenkorvan tehtailta rekoilla pitkiä matkoja, niin siinähän hiilijalanjälkeen on niin kuin monelle miehelle, mutta kannabiksen matka tuottajalta käyttäjälle on huomattavasti lyhyempi. Tämäkin on argumentti, minkä on kuullut useita kertoja nuorilta ja myös vähän vanhemmilta, ja se on ihan totta. Että ottaa nämä esiin nämä niin kuin monet puolet, mutta silti se ei ole vaan niin kuin jotenkin 1, 2, 3 ja näin aina. No toi seuraava, kaikki rahat menee kannabikseen, siitä vähän
puhuttiinkin tai sanoinkin jotain Kokkola-esimerkin, että se ei kyllä enää nykyään pidä paikkansa. Totta kai mitä enemmän käyttää, niin sitä enemmän siihen menee rahaa. Kyllähän varmasti saa jokainen tuhlattua vaikka kaikki rahansa kannabikseen, jos sille tielle lähtee. No mites toi psykoosi ja skitsofrenia? No toi väitehän on ihan naurettava, tulee kaikille. Meillä olisi väestötasolla 19% skitsofreenikkoja, jos tämä pitäisi paikkansa. Mutta mitä olette siitä yhteydestä mieltä? Ainakin tuolla akuutilla osastolla näkyy, että kannabispsykoosit on. Joo. Että kannabispsykoosit on yleisiä, henkilökunnalta kuulee tätä paljon, ja se on varmasti ihan totta. Sitten tietysti, että kun mennään sinne niin kuin muna-kana-keskusteluun, että onko se ollut se, joka on tuonut sen niin kuin enemmän päälle vai päinvastoin, mikä siinä on sen näkökulma. Mutta niillä sillä tavalla niin kuin yhteys on ihan niin kuin kannabiksella psykoosilla ja alkoholillakin, mutta että se kulkee siellä mukana. Ja tietysti se, että mitä enemmän käyttää, niin sitä suuremmaksi kaikki riskit ja sitten sen passivoitumisen ja semmoisen niin kuin ihan jopa amotivaatiosyndrooman kautta saattaa nämä niin kuin mielenterveysoireet lisääntyä ja masennusoireilu ja sitä kautta myös tuo psykoosiherkkyys lisääntyy niin kuin todella runsaalla käytöllä. Ja tämä skitsofrenia-yhteys, siitähän viimeisimmät tutkimukset kertoo siis, että jos sulla on alttius olemassa skitsofrenialle, niin kannabis saattaa toimia laukaisevana tekijänä, että tuo sen päälle niin kuin aiemmin, kun se olisi ehkä muuten tullut tai ei olisi muuten tullut ollenkaan. Mutta se on kumminkin aika pieni määrä väestöstä, joille näin käy. Edesmennyt Markku Soikkeli tästä on niin kuin sanonut hyvin tästä skitsofrenia ja kannabiksen suhteesta, että se on niin kuin kansanterveydellisesti aivan naurettavan pieni niin kuin kärpäsen kakka. Mutta sitten taas niin kuin yksilötasolla aivan äärimmäisen iso tragedia. Mun mielestä se kuvaa hyvin jotenkin sitä niin kuin moninaisuutta senkin taudin kanssa. No miten sitten porttiteoria? Kannabis on portti kovempiin huumeisiin. Mitäs ajatuksia siitä herää? Ole hyvä. Potilas vastaa autolla, että on käyttänyt kovempia, niin kaikki on ensin tupakoinut ja sitten käyttänyt kannabista. Että ei ole tullut sellaista vastaan, että olisi vaikka kirja ensimmäisenä lähetty papereen. Kyllä. Mä olen lähestynyt tätä porttiteoriaa jotenkin sillä tavalla, että teoriana siis kumottu, johon sen kumoaa niin kuin prosenttimäärät, että 19% väestötasolla kokeillut tai käyttänyt kannabista ja piikkihuumeiden amfetamiini, subutexin tai buprenorfiinin käyttäjiä 2-3%, niin siellähän tulee jo niin kuin iso, että se ei toimi sillä tavalla. Mutta sitten just taas niin kuin tästä näkökulmasta, niin joo, kyllä, totta, että mekin tutkittiin silloin nuorisoasemalla, tai siis ei tutkittu, vaan seurattiin aina kaikkien päihdehistoriaa. Noin se 300 asiakasta vuodessa, ja kaikilta löytyi kannabis, kaikilta löytyi alkoholi, kaikilta löytyi tupakka. Ei kysytty lauantai karkkipusseja, mutta että kuinka pitkälle sitä ketjua voi mennä. Mutta tämähän on mielenkiintoinen kysymys siinä, että mä näen sen riippuvuuden jotenkin tavallaan, fyysisiä ominaisuuksia on kaikilla aineilla. Toiset aineet niin kuin itsessään koukuttaa nopeammin, joku amfetamiini, heroiini, vastaavat, ne on todella addiktoivia aineita. Mutta jotenkin, että jos se kannabiksesta, alkoholista lähtee niin kuin voimakkaampiin aineisiin, niin silloin se riippuvuus tarkoittaa mun niin kuin näkökulmasta sitä, että on jotain, että sulla on elämässä sosiaalisesti joku tyhjä paikka tai emotionaalisesti joku tyhjä paikka, jota sä täytät niillä päihteillä, että sä saat sillä jotain sellaista, mitä sä et muuten saa. Ja sitten kun se ei enää riitä se tietty päihde, niin pitää saada niin kuin parempi täyttövaste sille niin kuin reijälle, mikä siellä tavallaan mielessä ja emotioissa on. Ja sitten ruvetaan käyttämään niin kuin aina vaan enempiä, kovempia. Et mä näen sen riippuvuuden jotenkin silleen vähän irrallaan tietyssä mielessä niistä aineista, varsinkin näin niin kuin psyykkisenä ja sosiaalisena näkökulmana. Mutta totta kai siellä on siis, täytyy muistaa ne fyysiset ominaisuudet mukana, että ne on siellä aina olemassa. Mutta nämä on niitä, mitä kuuluu ja näkyy edelleen tuolla niin kuin kentällä, kun ihmisten kanssa keskustelee ja nuorten kanssa keskustelee näitä. Ja näistä pitäisi
jaksaa niin kuin jauhaa ja puhua ja kuunnella, että mitä se toinen ihminen sanoo. Tähän mä oon ottanut sitten vähän näin niin kuin nuorten, jos on tämmöinen nuori 15-16-vuotias, nyt tuli muuten ikä mainittua. Täytyy muistaa, että kannabiksen käyttöikä ei ole onneksi laskenut mitenkään, tai käytännössä oikeastaan millään tavalla. Yksittäisiä löytyy jotain 12-13-vuotiaita kokeilijoita, mutta ne on yksittäisiä, ihan kuten alkoholinkin suhteen. Että se suurin, jos on alkaakseen, niin se on se murrosikä. Mutta tuossa on vasemmalla lista, mitkä tavallaan nuori osittain joko tietoisesti tai tuskin edes tietoisesti, vaan siellä niin kuin taustalla pyörii, mitä on kuultu, mitä on nähty, mitä on kirjoitettu. Ja tuolla toisella puolella on sitten ehkä vanhempien koululaitoksen muiden kokemuksia, jotka taas tuo niin kuin esteitä sille kokeilulle. Mutta mä korostaisin ennen kaikkea tuolla mustalla alimpana toi suhteet kavereihin. Et silloin kun se päihteiden käyttö, kannabiksenkin käyttö on alkaakseen, niin kyllä se tapahtuu yleensä kaveripiirissä. Mä en tiedä edelleenkään ketään asiakasta tai kenen kanssa on kouluissa tehnyt ehkäisevää päihdetyötä, että yksin menisi jonnekin piiloon ja polttaisi sen pilven tai joisi sen lavallisen kaljaa ja tulisi sieltä. Joku on sanonut, että menee hyvä humala hukkaan, jos ei kukaan sitä näe. Että tavallaan siinä on tämä sosiaalinen puoli aina jotenkin niin kuin voimakkaasti esillä. Ja myös kannabiksessa ihan samalla tavalla. Että se on yhdistävää, yhteisöllistä toimintaa. Se päihde toimii siinä ikään kuin tämmöisenä voiteluaineena meidän niin kuin muiden välillä. Ja toisaalta se toimii myös estävänä. Että jos siellä omassa tynnyrissä ei kukaan käytä, niin sit siihen ei ole jotenkin sosiaalistunut eikä halukkaan käyttää. Että se on myös se suojaava tekijä ilman muuta. Sitten tässä on näitä toivottuja ja ei-toivottuja vaikutuksia. Käytän tämmöistä termiä hyötyjen ja haittojen sijaan. Ja varsinkin, hyöty on aina niin kuin semmoinen, varsinkin meidän sosiaali- ja terveysalalla semmoinen, jota mielellään ei käytetä päihteisiin liittyen. Mutta toivotut vaikutukset on ihan faktaa ja ei-toivotut vaikutukset. Jos mietittäisiin pelkkiä haittoja, niin aika usein nuoretkin mieltää ne jotenkin terveyteen liittyviksi asioiksi. Mutta tuolta, jos halutaan nuortenkin kanssa keskustella päihteistä ja nimenomaan kannabiksesta ja noita, mitä ne haluaa, niin nuoret kuvaa, että sieltä tulee päihdevaikutus, lajikkeesta riippuen joku semmoinen energisoiva tai sitten semmoinen jumittava, että jää niin kuin, että menee tavallaan assosioi itsensä kautta sisäänpäin. Kun taas sitten toiset toi energisoiva on enemmän sen tyyppinen, mitä jos haluaa verrata alkoholiin, niin vähän sen enemmän semmoinen niin kuin nousuhumalan tyyppinen, ei sama asia, mutta saman oloinen. Sitten on lieviä aistiharhoja, ajantajua, assosiaatiot korostuu, yhteisöllisyys, seurallisuus. Että nämä on kaikki ihan totta. Niitä haetaan, niitä halutaan. Ja varmasti on paljon muutakin riippuen käyttäjistä. Mutta sitten mitä ei toivota, niin tuossa on lista noista. Ja jos katsotte noita kahta ylintä, tapaturmat ja ihmissuhdeongelmat, niin mä oon laittanut ne sinne sen takia, ja nuortenkin kanssa kun keskustelen, niin tähän nyt linkitän jälleen sen alkoholikulttuurin mukaan. Että jos nuoret lähtee sitä pilveä polttaa, niin se ei ole ehkä just siitä pilvestä välttämättä yksinään, mutta se on niistä yhteiskäytöstä johtuen, niin siellä tulee niitä tapaturmia. Siellä tulee tyttö-poikaystävä kumppanin kanssa ongelmia. Siellä tulee rahapussien hukkaamista, siellä tulee kännykkä menee hukkaan, lähetellään viestejä toisille, sellaisia viestejä, mitä ei ole saanut lähetellä ja sitten kaduttaa aamulla ja näin. Et samantyyppisiä asioita liittyy siihen myös. Ja toki siinä on sitten tuommoisia niin akuutteja noita paniikkikohtauksia raportoitu, huonoa oloa. Joillekin vaan tulee niin kuin huono olo, kun kannabista käyttää, sekavuustiloja, vähän harhaisuutta. Jopa ihan sitten psykoottisia häiriöitä myös ihan niin kuin kertakäytöstä raportoitu, että siellä on sitten niin kuin alttiutta ollut olemassa. Mutta miksi mä mainitsin noin kaksi ylintä, että jos mä miettii itteenikin vanhempana ja niitä 16-19-vuotiaita omia lapsia, niin siksi sanon ne, koska ne on kotona, niitä on helppo käyttää esimerkkinä. Mutta miksi ne korostuu, tai
miten niillekin sen ikäisille pitäisi puhua, niin on turha niin kuin lähteä puhumaan, että se skitsofrenia voi tulla päälle tai tulee tupakasta keuhkosyöpä tai jotain sellaista. Ne tulee meille vanhoille ihmisille. Ei niille tuu nuorille. Nehän elää ikuisesti. Ne on teflonia. Kaikki vaan menee niin kuin ohi tuosta, niin kuin tippuu pois. Se on niiden tehtäväkin elää ikuisesti. Haastaa meidät vanhemmat. Sori, täällä on paljon eri-ikäisiä. Mä nyt niputan meidät kaikki vanhoiksi, mutta antakaa se anteeksi. Niin että tavallaan kun tuo niitä ei-toivottuja vaikutuksia mahdollisimman lähelle sitä nuorta, niin silloin ne pistää myös pohtimaan sitä, että okei, että jos on niin polttelee vaikka liikaa ja liian usein omastakin mielestään, niin niiden haittojen vaikutusten avulla päästään niin keskustelemaan. Tai estämään niitä kokeiluja tai muita. Et monesti niin ne on kaukaisia ne sairaudet, mitä niistä tulee, ja ne on ihan faktisestikin usein, okei, saattaa jollekin, totta kai yksittäisiä, mutta tälleen niin kuin isossa kuvassa, niin kannattaa aina lähteä siitä mahdollisimman läheltä. Et jos mietitte, ketkä alkoholia joskus käyttänyt tai tupakoinut tai mitä tahansa päihteitä, niin ainahan niistä löytyy jotain ei-toivottuja. Ainakin itse mielen, että se on monesti se, että sitä rahaa kuluu sitten, että sen olisi voinut laittaa ehkä johonkin muuhun. Että jos 2-30 menee niin kuin tuosta vaan, niin että aina löytyy jotain, mihin kannattaa tarttua. Ja sitten pitkäaikaisen, oikeastaan tuosta puuttuu vielä tuon niin kuin runsaan käytön vaikutukset, niin etenkin nuorilla aivot kehittyy noin 25-vuotiaaksi asti. Ja siinä tapahtuu tämä niin kuin tärkein asia, eli oppiminen ja muisti kehittyy ja näin muistiin painamiset ja muut. Niin nuorilla hidastuu sitten se kognitiivisten taitojen niin kuin, tai kyvyt siinä matkan varrella, just siinä kohtaa, kun pitäisi oppia uusia asioita. Lisää akuuttia psykoosiriskiä, skitsofreniasta vähän puhuttiinkin, ja sitten tulee hedelmällisyyteen, seksuaalisuuteen ynnä muihin liittyviä asioita, jotka on taas jotenkin aika kaukana siitä nuoren elämästä, jos lähdetään tälleen niin kuin puhtaasti ehkäisymielessä puhumaan. Ja sitten riippuvuus, etenkin niin kuin psyykkinen, että mitä enemmän käyttää. Ja multa on monesti kysytty, että mikä on niin kuin pahin tämmöinen kannabiksen käytöstä johtuva haitta. Näistä, jos unohdetaan se laittomuus, niin on ehdottomasti, mä oon aina sanonut, että tämmöinen passiivisuus. Että sitä kautta, että mitä enemmän käyttää, niin se tavallaan se kierre jää päälle, että sä et pääse sieltä telkkari ja sohvan välistä pois. Sä pelaat sitä pleikkaa, sieltä soittaa joku kuraattori, että hei, että nyt sun pitäisi tulla taas tänne kouluun. Joo, mä tuun huomenna. Sitten sä aamulla heräät tai illalla uudestaan polttat paukut siinä, että nyt tuli taas hyvä olo ja ei tästä, jos me vielä vähän aikaa tässä. Ja sitten se vaan kertyy, ja me tiedetään jokainen itsestämme, että jos siirtyy joku asia kauaksi, siihen tulee häpeää mukaan, niin se on käytännössä jo mahdottomuus sitten lähteä sitä asiaa tekemään. Siksi mä nostan tämän niin kuin sen passiivisuuden niin kuin kaikista haastavimmaksi tässä. Ja samalla se on se, mitä ne hakee sillä. Siinä tulee niin kuin ikävä tämmöinen niin kuin ristiriita, että mitä enemmän käyttää, niin sitten haetaan sitä, ei passiivisuutta, mutta sitä rentoutta ja sitä semmoista rauhallisuutta. Pitäisi Kelaankin laittaa työkkärin papereita, pitäisi käydä TE-toimistossa ja näin. Mä menen huomenna. Niin tavallaan sitä kautta se sitten lähtee ja sieltä tulee sitten niin kuin näitä masennusoireiluja ja sitä kautta kasvaa myös niin kuin psykoosiriskit ja niin kuin tämän tyyppiset asiat. Mä näen sen sellaisena niin kuin Kelan kaikista niin kuin suurimpana ei-toivottuna vaikutuksena, jos nyt niin kuin omia termejä käyttää. Ja tämän tunnistaa myös nuoret, kun niille puhuu niin kuin isossakin ryhmässä. Niin sieltä aina tulee, sit sillä lailla ja niin kuin vetää ja niin kuin, pelaillaan pleikkaa eikä päästä mihinkään ja mässätetään karkkia ja muuta, kun makea hivo kasvaa, kun se polttelee pilveä. Et se on semmoinen, jonka ne tunnistaa ja sitten siitä voi viedä niin kuin ajatusta eteenpäin, että niin, että mitäs sitten, jos ei sieltä niin kuin sohvalta pääsekään enää liikkeen. Ennen kuin tuosta tunnistamisesta vielä puhutaan ja siitä huolen puheeksatosta, niin vielä tähän tämmöisenä vähän niin kuin klousaavana kertauksena, että ei pitäisi niputtaa kumminkaan. Mekin tässä puhutaan kannabiksen käyttäjistä ja muista, ja mäkin olen puhunut suuresta kuvasta monta kertaa, mutta pitää muistaa, että siellä on monentasoisia
ihmisiä, monentasoisia käyttäjiä. On niitä, joilla on pelkästään kiinnostusta ilmiöön. Meillä oli nuorisoasemalla yksi asiakas, joka tuli koulun ohjaamana, että käyttää kannabista runsaasti ja on niin kuin todella huolissaan siitä ja tiesi kaikkea ja tuli istuu siihen mua vastapäätä ja rupesi kertoa, niin kuin lateli kaikki niin kuin hienot termit ja muut. Ja mäkin olin ihan, että vau, että nyt on kaveri niin kuin tietoinen asiasta ja seula ottaa ja seula on puhdas. Milloin olet käyttänyt? No tänään poltellut viimeksi. Aha, no tämä kyllä seulassa aika hyvin näkyy. Ja sitten sovittiin seurantajakso 4 viikkoa, kävi meillä. Kaikki seulat puhtaan. Hän oli rakentanut itselleen tämmöisen kannabiksen käyttäjän niin kuin, roolin, jolla kautta sai sitten taas omassa yläkoulussaan niin kuin, tietynlaisen aseman tietynlaisten kavereiden niin kuin, piirissä. Hän ei ollut itse asiassa koskaan edes nähnyt kannabista muuta kuin kuvissa. Meillä oli vastapäätä nuorisopsykiatrian poliklinikka, hän jatkoi sitten hoitoaan siellä, että selkeästi oli niin kuin, muita asioita. Mutta tavallaan, että se on myös semmoinen, millä saa rakennettua nykypäivänäkin vielä semmoista niin kuin omaa vähän semmoista niin kuin roolia itselleen. Ja myös järkytettyä omia vanhempiaan. Että se on myös semmoinen, että alkoholista saatetaan puhua avoimestikin monessa niin kuin teini-ikäisten kotona, mutta että jos kannabis tulee puheeksi, niin heti tulee semmoinen niin kuin stop. Ja vanhempainilloissa kannattaa sitten tuoda esille se, että siitäkin kannattaisi puhua ja jatkaa sitä keskustelua ihan samalla tavalla. Sitten on kokeilukäyttöä. Nuorilla usein humalassa ne ensimmäiset käyttökokeilut menee. On niitäkin, jotka käyttää pelkästään, mutta jotenkin se semmoiseen niin kuin juhlimiskulttuuriin liittyy nuorilla varsinkin. Sitten siitä taas niin kuin on eriasteisia, yhtä monta tapaa käyttää kuin on niitä käyttäjiäkin. Mutta jotenkin se asteikko menee samalla tavalla kuin muissakin päihteissä. Tämäkin oikeastaan sen takia, että kaikki ei ole niin, että kun rupeaa käyttämään, niin heti aukeisi koko se paletti ja rupeaisi käyttämään joka päivä hirvittäviä määriä. Mistä tunnistaa kannabiksen käytön tai käyttäjän? Onko sellaisia merkkejä? Ole hyvä. Verestävät silmät, että jos on ihan tuoreen, niin sitten se imelä tuoksu. Joo. Kuinka moni teistä meistä on haistanut kannabista joskus? Miltä se tuoksuu? Jonkun verran. Joo. Verestävät silmät on ihan totta. Mä heräsin tänään 5 aamulla ja kyllä, oli verestävät silmät. Mutta se on ihan totta. Lyöntitiheys nousee, sydämen lyöntitiheys, siinä on joitakin fyysisiä merkkejä, mutta ei sellaista, mihin kannattaisi yksinään luottaa. Et nyt mietin vaikka oppilaitostasoa ja muuta, että ei lähettäisi niin kuin metsästään sieltä niitä punasilmäisiä tai niitä, joilla on korkea leposyke tai jotain rastatukkasia tai muita. Joku ala-asteelainen kerran sanoi, että huumeiden käyttäjän tunnistaa siitä, että sillä on rastatukat, niin mä ajattelin, että nyt ollaan kyllä aika kaukana totuudesta. Että yksittäistä merkkiä ei ole. Että se on semmoista palapelin kasaamista ja siihen omaan tunteeseen luottamista. Mun mielestä se on niin kuin kaikista tärkein. Ja tää loppu on muuten aika tämmöistä sossukieltä sitten, että olen pahoillani, mutta tähän ei oikein muuta keinoa ole kuin tämmöinen sosiaalialan kieli. Puhu ja kuuntele. Ja huolen puheeksi ottamista. Mutta tavallaan se, että mikä tässäkin korostuu, niin on se, että se ei välttämättä ole se kannabis siellä taustalla näissä asioissa. Vaan pointti on se, että kun rupeaa tulemaan vaikkapa oppilaitosympäristössä tai mikä se ympäristö onkaan, mistä tulee viestiä, että siellä on jonkinlaisia vaikeuksia oppimisessa, keskittymisessä, muuttuu siis selkeästi verrattuna edelliseen. Suhtautuminen päihteisiin muuttuu, tulee muilta viestiä, vanhemmilta, viranomaisilta, keltä tahansa ja niin poispäin. Mutta ennen kaikkea toi oma tunne, niin sitten se pitäisi se huoli ilmaista. Tämä on hyvin yksinkertaista, mutta silti kumminkin aika hankalaa. Varsinkin jos miettii vaikkapa oppilaitosympäristöä, koulua ympäristönä. Että miten tuot sen asian esille niin, ettei siitä tule turhia stigmoja tai jotain muuta vastaavaa. Koska nämä asiathan liittyy vaikka, mä oon käynyt 2 kertaa nämä läpi omien lasten kanssa, murrosikä. Tämän tyyppisiä asioita siellä näkyy. Mutta silti se ei tarkoita sitä, etteikö pidettäisi niinku asiaa niinku esillä
Ja tietysti se, että mitä tässä ei pidä tehdä, niin on se, että nyt mulle heräsi tunne, että toi käyttää kannabista ja sitten mennään sen luo ja sanotaan, että hei, mulla on semmoinen tunne, että sä käytät kannabista. Siinä on varma keskustelun tappaja kyllä, jos ei ole todella hyvää suhdetta tähän henkilöön. Vaan että mitä kuuluu, missä mennään ja mitäs hommailet vapaa-ajalla ja bla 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 bla. Ja sitten, että mulle on herännyt huoli siitä, että jotain nyt on meneillään, että onko jotain tässä taustalla. Ja sitä kautta niin lähdetään keskustelemaan. Niin kuin te tiedättekin, ihan varmasti. Mutta monesti monelle nuorelle, jos mennään niin suoraan asiaan, niin saattaa niin hyppäyttää niin vastareaktio saman tien päälle. Me ollaan siis ehkäisevän päihdetyön järjestö, että mä en mene kovin syvälle sinne niin kuin ihan puheeksi ottoon sinänsä. Te olette siinä parempia, mutta se, että mitä siinä huolenpuheeksi otossa, niin näitä periaatteita, että ei tarvitse todistusaineistoa, ei siis tarvitse kerätä itselle jotain listaa, jonka jälkeen, että kun nämä täyttyy, niin mennään ottaa asia puheeksi, vaan että kun asia nousee esille mieleen, niin otetaan se ja kerrotaan asia. Voi kohdata torjuntaa, voi olla myös väärässä ja sitten pyydetään anteeksi, että se ei ole sen kummempaa. Tarjoudutaan avuksi, saatetaan vaihtaa yleensä, jos se on aina parempi. Mites toi päihdeohjelma? Kuinka moni on tutustunut työpaikkansa päihdeohjelmaan? Kuinka moni tietää, että työpaikalla on päihdeohjelma? Kyllä. Tän otan ihan vaan sen takia esille, että päihdeohjelma olisi hyvä olla työpaikoilla, jossa on sen hoitopolun lisäksi kerrottu myös ne asiat, että miten koulutetaan ja miten kouluttaudutaan tähän niin kuin päihdeaiheisiin liittyen. Että siellä näkyy tämmöistä vähän vuosikelloa. Että käydään tässä läpi kannabisasioita, tässä vaikka alkoholiasioita. Tuossa tulee Afrikka-säätiöltä ylilääkäri kertoo meille viimeisiä tilastoja. Niin kuin, että siellä olisi vähän niitä asioita vuosittain näköpiirissä. Sillä tavalla pystytään myös ehkäisemään niitä asioita ja helpommin ottaa puheeksi. Myös suhteessa niin kuin opiskelijoihin, oppilaisiin, jos puhutaan niistä ympäristöistä. Ja esimerkiksi soralaki. Kuinka moni työskentelee soralain alaisuudessa tai niin kuin aloilla, joissa soralakia sovelletaan? Soralaki on siis tämmöinen tiettyjä aloja, terveydenhuoltoala, logistiikka-ala, turvallisuusala, missä vähän tarkemmin ollaan nuoren oikeusturvaa ja toisaalta myös sitten oppilaitoksen oikeusturvaa niin kuin suojattu sillä, että siellä voidaan tehdä tiettyjä toimenpiteitä, jos oletetaan tai paljastuu niin kuin huumeiden käyttöepäilyksiä vahvoja, niin voidaan esimerkiksi huumausainetestaukseen lähettää ja näin poispäin. Vähän ikään kuin, herkemmin on väärä sana, siinä on tarkat kriteerit, mutta tavallaan siellä on tämä olemassa. Ja esimerkiksi päihdeohjelma on mainittu siellä laissa, että pitää olla toimiva, päivitetty päihdeohjelma oppilaitoksessa, koulussa, jotta voidaan niin kuin käyttää vaikkapa näitä huumausainetestauksia ja muuta. Huumausainetestauksesta muuten vielä sen verran, että kannabissa näkyy aika hyvin huumausainetesteissä, saattaa näkyä pitkäänkin 2-4 viikkoa jopa näkyä vielä, koska se on rasvaan sitoutuu ja sieltä vähitellen poistuu. Niin niistä oikeastaan haluan senkin viestin ja linkitän sen vanhempainillat tähän, että mä en kannata tämmöisiä kotitestejä ja muita, että jos vanhemmat monesti miettii, että voisiko hän itse ostaa apteekista, hän saa tällaisia testejä ja sitten testata niin kuin lapsensa käyttöön, niin mä oon aina sanonut, että ei, että kannattaa siinä kohtaa luottaa ammattilaisiin. Täälläkin on varmasti paikkoja, missä voi sovitusti nuoria testauttaa, jos semmoinen tarve niin kuin hoidollisesti on. Mutta se, että jos omaa lastansa testaa, niin se on aina iso riski, että mitä jos se on väärä positiivinen tai mitä jos se onkin väärä negatiivinen tai mitä jos se onkin oikein negatiivinen, niin mitä sitä tapahtuu sille luottamukselle siinä, että sä oot vielä niin kuin katsomassa, kun toinen virtsaa ja se on aina tämmöinen niin kuin hyvin henkilökohtainen asia. Muuten huumausainetestaus on ihan, tai mun mielestä se on väärä termi, vaan se on myös niin kuin hoidon tukena usein ihan hyvä tapa, että nähdään, jos haluaa vaikka irti päihteistä, niin näkee, että miten se poistuu pikkuhiljaa. Sitten oikeastaan klousaava kalvo. Tuossa toi ylin
kertoo sen, mitä mä oon tässä yrittänyt jotenkin tuoda esille. Et tuoda sitä ristiriitaisuutta esille, mitä siihen aiheeseen löytyy, millä tavalla keskustellaan, mutta miten meidän aikuisten pitäisi siitä puhua niin samalla tavalla kuin muistakin päihteistä. Et jos tulee siellä vastaanotolla tai omassa työpaikassa esille joku kertoo, että on kannabista kokeillut tai käyttänyt, niin ei heti kaikkia kelloja soitettaisi, vaan istuttaisiin alas ja jatkettaisiin hengittämistä samalla tavalla kuin sitä ennenkin, ja sitten mietittäisiin yhdessä sen nuoren kanssa, että mikä se tilanne on, minkälainen on hoidon tarve, jos on, ja mitä tästä eteenpäin. Ja tämän sanon ihan sen takia, että usein kuulee, että siitä esimerkiksi alkoholin käytöstä, viikonloppukännäämistä puhutaan jo aika sujuvasti, ja se on ikään kuin lainausmerkeissä normaalia, että siihen puututaan tietyllä tavalla, yritetään kannustaa, ettei näin. Mutta sitten kun mainitsee kannabiksen, niin sitten tulee semmoinen iso pirinä, ja vähän he valpastuu, että mitäs nyt? Ja sitten lähtee puhelinsoitto tuonne, tänne ja tuonne ja tuonne. Et kun siinäkin pitäisi niinku rauhoittua ja miettiä aina niinku tapauskohtaisesti ja selvittää vaikkapa tuossa alla olevilla tarkemmilla kysymyksillä, että missä mennään, mitä kuuluu ja mikä on se niinku oikeasti sen nuoren tarve siinä hetkessä. Ja sitten ottaa mukaan oppilashuoltoa, vanhempia, lastensuojelua ja niin poispäin. Tai lastensuojelulakihan, sehän on aika selkeä nuorten ja päihteiden kohdalla, että se pitäisi se lastensuojeluilmoitus aina tehdä. Ja näinhän meillä laki kertoo. Hienoa. Me ollaan tultu loppuun. Ja yleensä kun näyttää tämän kalvon, niin on turha enää sitten esittää, että olisiko teillä vielä jotain kysyttävää, mutta olisiko teillä jotain kysyttävää. Jos ette halua kysyä tässä koko ryhmän edessä, niin kerään tässä. Ota hetki. Kiitos. Niin. Meni. Kysykääpä joku periskopeista nyt nopea. No ei ne kysy. Ei ne kysy, no niin. Mutta jos tulee kysymyksiä, on tässä paikalla vielä puran kamoja, niin tulkaa kysyä ihmeessä kahden kesken. Mutta jos ei muuten, niin kiitoksia teille kovasti ja oikein mukavaa kevättä kaikille. Kiitos. No nyt tuli kysymyksiä. Mitä ne otat laillistamisesta? Ei ole ajankohtaista tällä hetkellä. Ja täältä siten, että tarvitseeko kaikki kannabiksen käyttäjät hoitoa ohjausta? Ei tarvitse. Kiitoksia kaikille katsojille. Päätämme täältä tähän ja seuraava lähetystä on tulossa jollakin aikataululla.